Ja jos sä sanot jotain, mitä sä et saa sanoa yms, niin ne kyllä voidaan leikata pois. Ei kyllä koskaan vielä käydä sillä. Katsotaan, että ollaan kerta. <coughs> Tämä on <nyt> haaste <coughs> mulle, että mä, <tämän> mä oon jotenkin <coughs> sieltä jotain. <coughs> Heipä hei ja oikein paljon tervetuloa taas uuden Edcast podcastin pariin. Tämä jakso tuttuun tapaa katseltavissa YouTuben puolella, jos kiinnostaa kaksi komenta körilästä. Ja sitten taas jos haluatte kuunnella ja herätellä niitä teidän korvakäytäviä ja, ja niin kuin annatte tämän meidän ihanan sulosoinnun niin kutitella siellä, niin kuuntelupalveluista löydetään kaikki alta, eli Spotify, Google sekä Apple podcastit. Ja muistakaa pistää siellä seurataan, niin saatte aina ilmoituksen uusista jaksoista. Me ollaan matkalla Suomen podcast-listojen ykköseksi. Esko Seppästä taltutetaan vielä joku päivä ja kaikki muutkin siinä matkan varrella. Tänään meillä on hyvin mielenkiintoinen vieras tyyppi, jonka kanssa mä tehdä podcasti jo pitkään ja nyt vihdoin siihen, siihen, uskalsin kysyä miestä paikalle. Nimittäin meillä on täällä Suomen ehkä tunnetuimmasta e-sport-organisaatiosta ensestä Joona Natu Leppänen. Moi. Morjesta. Moi moi. Kiva kun tulit. Mukaan. Kui, joo, oli mukava tulla mukaan. Vähän jännittää. No, Älä nyt. Älän ei nyt. ei mua jännitä, mutta siis musta on vaan tosi kiehtovaa <kuh> niin lähteä juttelemaan sun kanssa vähän niin kuin e-sport-organisaation pyörittämisestä ja, ja sä oot niinku mun mielestä ehkä se tyyppi, sä oot niinku ollut alusta asti mukana ja täällä on paljon, paljon hyviä kysymyksiä ja mietteitä liittyen niinku organ pyörittämiseen ja mitä kaikkea siihen kuuluu. Mä näen, että se on niinku ehkä tulevaisuudessa monille semmoinen niinku juttu tai ala, mihin lähtee messiin, joko työllistää itsensä siellä tai jopa lähtee niinku itse pelaamaan johonkin organisaation tai, tai olla siellä taustalla vaikka rahallisena panostajana ja se kiinnostaa mua kauheasti. Joo, ja jo. siis tähän on sama ala, on paljon tosi paljon sellaista, mitä ei ole keksittykään. Mm. Eli ollaan tosi paljon uuden äärellä, että kyllähän tämä on tulevaisuuden ala monessa mielessä. Öö, ja tota, mä en ollut tässä mukana tosissaan, heti kun dinosaurus tuli, niin sen jälkeen tuli minä tyyppisesti. Mm. Sä oot Eli... 35. No joo, mutta siis mä tarkoitan Esports-maailmassa. <laughs> että... 35 Esports-maailmassa on. <laughs> no joo, Se no, on. Joo, no, oot ihan oikeassa tossa. Mutta tota, Joo, mä oon joskus niin kuin se hurahtanut 90-luvun. Tähän se on ollut? Varmaan 96 tai jotain täällä 7, kun mä oon pelannut ekan kerran Kuake 1 netissä. oli kova. Se oli todella kova. Se oli. Miksi sitä enää hirveästi pelat? Se on tosi hyvä kysymys itse asiassa. Mä oon pitkään ollut sitä mieltä, että tuommoinen niin kuin kuakehenkinen 1v1-pelimuotohan olisi niin kuin viihteenä, esports-viihteenä ihan mahtavaa, että muistan joskus öö, 2005, kun oli semmoinen kuin CPL World Tour semmoisessa pelissä kuin Painkiller, Killer. Ja se oli sama peli, missä se pelin tahti oli ihan huikea. Siinä lennettiin käytännössä niin kuin niiden pelihahmojen, nopeusin peli, nopeus siinä kentässä oli niin älytön, että sitä oli tosi kiehtova seurata, vaikka sitä osannutkaan pelata. Niin niin semmoinen ehkä vähän puuttuukin tästä. Että onhan tuossa tullut semmoisia pelejä. Diabotical muun muassa just, joka on ton James Too Good Hardingin pyörittämän pelistudion. Mä ne kohtuu pieni, mutta sai Epic Gamesilta vähän fyrkkaa taakkeja on siellä, siellä pyöriin, niin, niin tämmöinen peli. Että, kyllä mä ainakin toivon, että tulisi uusi kuake, niin sanotusti. Okei, okay, no mulla olisikin ollut semmoinen kysymys, mikä olisi sun mielestä paras e peli nyt, niin kuin CS lisäksi, mikä voisi tulla, mikä, mikälainen semmoinen pitäisi olla, mutta se olisi niin kuin tämmöinen nopeatempoinen henkinen. Joo, Joo, kyllä mä olen sitä mieltä. Mun se puuttuu ja sillä on kyllä paikkansa. Et ehkä se iso ongelma siinä on, äh, tulee sieltä, että semmoisen pelin lähteminen, niin jos mietitään Pekka peruspelaajalle, niin tuommoinen joku Fortnitein lätkiminen, missä, niin se on niinku hyvin yksinkertaisesti helppoa. Counterikin on, niin se CSK on, on kohtalaisen korkean kynnyksen peli täysin noviisille. Mutta mietin, että sellainen kuakehenkinen, tosi nopea tempoinen peli, niin se on vielä, siis monta kertaa vaikeampi lähteä mm -hmm. täysin uutena pelaajana mukaan. Et musta tuntuu, että se on ehkä se suurin ongelma saada tätä nykykoulukunnan niin pelaajakaan saa innostua tuon tyyppisestä pelistä. Mutta jos mä niin mietin ihan vaan niin e esports viihteenä, niin ehdottomasti tuommoisella olisi tilausta. Et se on niinku siis no totta kai, tässä on ehkä nostalgia trippiä vähän taustalla ja omaa taustaa ja näin poispäin, mutta kyllä mä näkisin, että semmoisella olisi tilausta. Musta tuntuu, että tänä päivänä niin joka peli, mikä tulee, ja se yhtään hittaa ja ihmiset tykkää siitä, se on suostunut, niin sitten heti mietitään, että miten tästä saataisiin e peli mm. Mikä on sun mielestä surkein semmoinen e Fortnite. Oikeasti. No siis, mun mielestä se on niin kuin, tavallaan ehkä se on, ei, ehkä se on jo vähän brutaali sanoa tuolla, vaan suoraan Fortnite, mutta siis mun mielestä jos miettii sitä kokonaisuutta sillä pelillä, niin se on lähtenyt, tai niin niillä on se, se peli, peli Deviien, tavallaan se filosofia siihen pelin kehittämiseen on niin kuin semmoinen, että ne tekee jotain käsittämättömiä päivityksiä siihen niin kuin tosta noin vaan, että on yhtä yli jotain transformereita yhtäkkiä siinä pelissä ja Milloin mitäkin? Ja iso turnaus tulossa, niin yhtäkkiä ne vaihtaakin sitä pelimekaniikasta jotain tosi isosti, niin eihän se ole niin millään tavalla e-sports kilpa-henkisyyden nimissä olevaa juttua. Jos niin mietitään jotain... No on tuli isoja muutoksia, Dotassa tuli isoja ja ne, mutta yleensä ne on kuitenkin sen nojalla, että ne olisi kilpailullisesti myöskin niinku parempia pelejä. Mutta mm. jos pelin filosofia on semmoinen, että tehdään vaan radikaaleja muutoksia, jotka totta kai puhuttelee sitä isoa massaa, niin sitten ehkä esportsin näkökulmasta mm. se ei ole kauhean hyvä juttu. Nehän ravisutteli maailmaa tuossa pari vuotta sitten, kun ne kertoi, että ne alkaa nyt hostamaan omia näitä turnauksia ja ollut jättimäisillä areenoilla sun muuta, mm. ja niillä on hirveät niinku price poolit, eli rahaa jaossa, mutta onko niihin kukaan muusta oikeasti laittanut rahaa kuin ne itse no. niihin turnauspotteihin tai muihin? Mm. Se on vähän sellainen juttu, että onko siinä järkeä lähteä tuohon leikkiin mukaan, että jos se peli julkaisi on että no, me pidetään tämmöisiä muutaman miljoonan turnauksia, <laughs> kaikki muu on täysin merkityksetöntä, niin onko siinä mitään niinku mm. lähteä siihen sitten mukaan. Et, se on vähän ehkä samantyyppinen ongelma on Dota 2, jolla on TI, jossa on siis 10 miljoonia ja voittaja toinen miljonää, Niin sit tavallaan se on muodostunut sen, että se koko muu kenttä siinä, niin kuin itse, ne majorit ja minorit ja muut turnaukset ei ole enää mitään merkitystä. Pelat kelaa vaan yhtä turnausta vuodessa. Totta kai, siinä on jaossa kymmeniä miljoonia. Että se on vähän niin kuin karhunpalvelu samalla tavalla sille hmm. niin pelikentälle. Onko tämä se syy, miksi te esimerkiksi ensinä mukana Fortnite-maailmassa? No me, meillä, meillä se pohdinta kävi silloin, kun me otettiin pupki. Eli me otettiin pupki 2019, mm, olisiko se ollut jotain maalis -huhtikuuta? Ja silloin meillä oli myöskin pari Fortniteissa Fortniteissa suomalainen, jotka pärjäsi silloin ihan hyvin. Ja puntaroitiin ja pohdittiin, että kumpi olisi se peli, mihin me oltaisiin lähteen mukaan. Ja Fortniteista niin oli hirveän vaikea niin oppia ymmärtää, että mikä se niiden niin kuin Scope on tyyliin 12, 24, 36 kuukautta eteenpäin. Samaan aikaa. Pupki oli esittää oikeasti siistiä suunnitelmia, mitä ne on tekemässä tulevaisuudessa. Ja meidän pitää miettiä noita valintoja, mihin peleihin, mihin peleihin mukaan myöskin niin bisnesnäkökulmasta, että mihin meillä on järkeä investoida. Ja pubki voitti sen kilpailun meidän silmissiin kohtaan. Miten toi pubki? Me pelaati, meillä oli just lanit ja kun Assemblyt oli vähän niin kuin perut, siirtyi online, niin me pidettiin omat lanit. Pelaatiin Kaksi matsia Bubkiin oltiin vaan sille, että miten tämä voi olla näin tahmanen peli, se on niin raskaan olone ja kauhean pitkä ja hidas, taas kun on myös Fortniteakin pelannut, joka on tosi nopea niin tietysti siinä on ihan eri elementtejä, siinä voi rakentaa ja muuta, mm. vaikuttaa siihen maailmaan ja siihen niin kuin strategisesti se meta on ihan erilainen muuta, mutta miten puupki näet sä, että siinä on vielä niin kuin vahva... Onko se niin kuin vahvasti mukana tässä kenessä, koska siitäkin keuhkottiin ihan sikana muutama vuosi sitten, mutta musta tuntuu, että se on vähän laantunut. Suurimmat yeah. striimaajatkin on vähän niin kuin lakannut sen niin kuin sitä, Dr. Disrespectit, Shroudit, Suomessa on Andy Anssi ei pelaa sitä enää ja muuta, että se tuntuu, että se oli ennen aina tapetilla, mutta nyt se on vähän niin kuin laskenut. Joo, no se onhan se ihan fakta, että on se pelin niin suosio romahtanut suhteessa, mitä se oli silloin. Ja olihan se siis, kun pubki tuli, niin se oli tavallaan vähän jotain uutta, täysin semmoista niin kuin erilaista. No, se oli vähän niin kuin parempi hisi, mikä oli parempi se, tosi Parempi hisi, No joo, totta. Joo, hiisi, Sitten tuli itsekin vähän. Joo, muistan. Väännätty myöskin. Ja tota, öö, ehkä se ajoitus oli myöskin oikea, ja sitten ne niin kuin sai oikeita striimaajia ja muita niin sisällöntuotteita innostuu pelistä, ja ne kapitalisoi sen momentumin siinä täydellisesti. Mutta sitten kun peli meni eteenpäin, niin se, että siinä niin kuin devaamisessa, sen pelin kehityksessä tehtiin misteppejä, ja meni liian kauan tavallaan saada se peli niin kuin kuntoon. Tämä oli ihan siinä, niin kuin käsittämättömän pitkään niin kuin kaikenlaisia erilaisia bugeja ja muuta vastaavaa. Mutta niin se, miten, mitä, mitä ne tekee niin kuin tänäkin päivänä, on hyvin, on se niiden oma itse pyörittämä liikajärjestelmä. Ja, ja, ne tekee sitä duunia tosi hyvin. Et se vaan ikävä puoli on se, että kun ne sen pelin kanssa on tyrinyt aika monesti, niin se on kaikkonut paljon niitä pelaajia. Toki myöskin on tullut, niinku, no nyt on hyvä esimerkki, on Vartsone joka on taas sit niinku samanhenkinen peli, mutta sitten taas niinku tempohan on täysin toinen ja itsekin niinku pelattuu sitä ja pubkii tosi vähän, jos miettii niinku kasvua. Siinä ka on kyllä tullaan. kaksi täysin erilaista peliä niinku oh. pelattavuudeltaan. Oh. Se on sulava, se on tosi hieno näköinen, sit taas pubkissa kaikki asetukset pakko olla lovilla, että se pyörii ja silti se tuntuu vähän hitaalta, vähän semmoinen, että ihan kuin se olisi vielä niinku early access, tuntuu Jep. ihan siltä. Se on no, oikeassa kyllä. Et silleen pelinä joo, että Ne on varmasti niinku paljon asioita tehnyt huonosti popkikorppi, mutta sitten taas niinku sitä heidän systeemiensä taustalla, niitä liikoja, niitä turnauksia, niillähän oli siis muun muassa viime vuonna, niin me, meillä asui joukkue Saksassa, Berliinissä, pelasi Euroopan liigaa, ja pelasi sieltä studiolta ja muuta vastaavaa. No toki nyt tuli sitten tämä vuosi ja tilanteet muuttu, ja nyt kaikki on siirtynyt nettiin. Mutta silti se operaatio pyörii jatkuvasti ja ne tukee joukkueita ja, ja, niillä on niin isot suunnitelmat kuitenkin jatkon kannalta. Ja, ja, kuitenkin ne kerkes myöskin kerää ihan hyvän pääoman ja varmasti edelleenkin tuolla niin eri puolella maailmaa. Sitä vielä pelataan jonkin verran verrattuna niinku Eurooppaan. Nyt niinku meitäkin kävin pelailemassa perus, peruspublikkeja, niin siellä on bottejakin muun muassa. Niin se ei ole kauhean inspiroivaa ehkä välttämättä. Yeah. Että... Tota, Mutta aika näyttää, mihin se menee. No mitkä on nyt tällä hetkellä top kolme peliä teidän niin näkökentässä, että mitä nyt? mihin kannattaa pistää täydet paukut? Öö, Tarkoittaako se sellaisia, missä me ei ole vielä mukana vai niin ylipäätään? Sitten, että olette mukana ja ette mahdollisesti ole mukana. Mitkä on sun mielestä henkilökohtaisesti? Mm. Mm. No, tota, hmm, tämäkin on vähän semmoinen ehkä jopa tietyllä tavalla perspektiivi kysymys pelejä, missä me ei olla mukana, niin mä sanon että Valorantti on ehdottomasti semmoinen niin kuin... uskot Valoranttiin? Kyllä mä jo. uskon Valoranttiin. Rajat on niin helkutin kokoinen behemotti tässä kentässä. Niillä on, niil on historiaa ton lolin kautta niin paljon, ne ymmärtää, ne tietää tästä kentästä vaikka mitä, vaikkei ne olekaan FPS tehnyt aikaisemmin. Et vaikea nähdä, että se projekti täysin feilaisi millään mm. tavalla. Ja Pohjois-Amerikassahan, koska tämä koronatilanne on muuttanut maailmaa silleen, että ei voida pelata niin kuin ennen vanhaa turnauksia ja muuta, niin Pohjois-Amerikassa counteri on hieman joutunut giljotiini alle. sieltä on siirtynyt paljon valoranttiin. Siellä on paljon investoitu siihen rahaakin jo. Euroopassa se on vielä aika lasten kengissä ja, ja, odottaa ehkä sitä, että rajat tekee niinku asioita, koska he pitää niin, heidän tapa toimia tässä kentässä on niin semmoinen, että me pidetään kaikki langat kiinni itse ja, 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 me päätetään, mitä kukakin tekee. lisenssien saaminen, turnaus järjestämisen tosi vaikeaa, YMS, INE, niin paljonhan pelaajat tällä hetkellä valittaa, että ei ole pelaamista niinku riittävästi kilpailullisesti, mikä on ihan fakta. Mutta kyllä mä näen isossa kuvassa, että sen kokoinen yhtiö niiden historialla, niiden tietotaidolla, niin ei ne voi epäonnistua siinä yksinkertaisesti. Et kyllä mä näen, että se on semmoinen tulevaisuuden juttu, ja meidänkin tulee sitä seurata. Ei ole vielä oikea aika lähteä mukaan, mutta tulevaisuudessa varmaan voisin kuvata, että semmoinen hetki tulee eteen. Muuten niin tota, kyllä niinku counteri etenkin Suomessa, jos puhutaan, ja Euroopassa, niin Counter-Strike on se on kuin torakka. Se ei kuole koskaan. Kyllä kuole, joo. Et ydinlaskeva, kun ydinlaskeva tulee, niin täällä pyörii valven servut vielä ja sitten täällä on niitä torakoita. On totta. Se niin. on, on siis aika hyvin sanottu. ei Se vaan menee. Et sen kuolemasta mä oon nyt kuunnellut viimeiset 15 vuotta aina joka vuosi, että se ei kuolee ja hiipuu kohtaan. No, mä odottelen vieläkin sitä hetkeä. Että, et kyllä se vaan näin on. Ja Suomessa se on vähän niin kuin lätkää verrattavissa perinteisen urheilun puolelta, että aiheuttaa suurinta tunnepaloa ja, ja, ja interaktioa se on kuitenkin sille niin kuin, no Lahden Juha vaikka, joka tuossa Assemblyllä on, niin se on niin kuin, tavallaan eSportsin toivo TV-pelinä niin sanotusti, että se on kuitenkin helppo ymmärtää se perusperiaate mm. siinä pelissä. Niin tota, ehkä se on sitten se yksi juttu, mikä siitä myöskin, myöskin vetää eteenpäin. Mä itse rehellisesti uskon siihen, että miksi se on lä helpommin lähestyttävä kuin vaikka Valorantti tai Overwatch pari vuotta sitten, kun sitäkin yritettiin puskea, että siinä on tavallaan periaatteessa oikeita ihmisiä, periaatteessa aika realistinen tilanne käynnissä se pommin purku ja hmm. niin poispäin, pahikset vastaa hyviksi asetelma ja kartat on aika realistisia. Sitten taas mulle esimerkiksi Overwatch on semmoinen peli, että mä en ikinä pelannut sitä, koska mä jotenkin tykkään siitä semmoisesta tosi avaruusmaisesta ja semmoisesta täysin epäaidosta, se ei ole mun tyylinen sen takia ja ehkä Valorantti myöskin, se on ihmespelle ja sun muita tavallaan semmoisia juttuja, niin kuin mä en siksi ehkä innostin. Niin mä veikkaan, että sillä voisi olla jotain tekemistä sen kanssa myös. Että tavallaan joo. peruspullia, se on helpompi katsoa telkkarissa CS mm. kuin vaikka Valoranttiin tai Ouroitsiin. Mm. joo, siis se on, koska se näyttää semmoiselle, ensikertalaiselle niin, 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 etenkin Valorant tai etenkin OV, niin semmoiselta kaaukselta. Mm. Ja isolta osaltaan se johtuu niistä kaikista just spelleistä ja muista tämmöistä jutuista, että yhtäkkiä ilmasta laskeutuu joku musta pallo, mikä on siis jonkun omenin savu vaikka tai joku muu vastaava. Juu. Ja näin, niin se on semmoinen ulottuvuus, mikä tulee siihen, missä ihmisen aivot vaan niin kuin pelkkää nollaa vaan näyttää, että ei ymmärrä, mitä tässä tapahtuu. Niin se varmasti se vaikuttaa. Mutta sitten se kolikon toinen puoli on sitten se, että toi visuaalinen maailma ja NS-verettömyys niin ja jonkun asteiden väkivallattomuus, niin, niin, niin se on taas sitten Aasian markkinaan tosi... Niin kuin, houkutteleva. Ja, ja, ehdottomasti uskon niin, että valorantikin tämä visuaalinen ilme on mietitty silleen, että hei, CS ei ole koskaan ollut esimerkiksi niin kauhean iso Aasiassa, Mutta sitten kaikki tämmöiset pelit, missä se visuaalinen maailma on vähän sellaista animehenkistä, niin on toiminut aina, niin, niin on lähtenyt varmaan niin kuin sillä kulvalla sitä, sitä kehitystäkin tekee aikana. Niin se varmaan on. Aasia on tosi iso markkina ja sinähän kaikki haluaa. Kyllä. Niin kuin meille länsimaalaisille se on ehkä vähän semmoinen unohdettu juttu ja meidän on vaikea käsittää sitä, jos emme ole siinä alalla. Mutta hei, natu vähän susta. Sä oot aloittanut pelaamisen, niin kuin sä sanoit, joskus kauan kauan sitten. <coughs> siis todella kauan sitten. Sä oot pelannut kilpailullisesti aika pitkään. Sä oot ensimmäisiä Suomessa varmasti, jotka on niin kuin tehnyt sitä silleen kunnolla ja tekee vieläkin jotenkin sen paris duunia. Sä oot aloittanut kilpailullisen uran ennen kuin tyyliin teidänkin CSK-joukkojen pelaaja Sergei on syntynyt. <coughs> aika hauska miettiä, nyt sä oot tavallaan niin tässä asemassa. Ja sä oot ensin vähän niin kuin kasvot. Kaikki niin kuin osaa yhdistää sut ensin. Sä oot tarkemmin ottaen marketing director, mitä se tarkoittaa? Puuha peteähän se tarkoittaa. Se on vaan hieno titteli, mikä painetaan käyntikorttiin, <coughs> mutta sitten se kuitenkin kaikki. <coughs> Joo, siis kyllähän se, kyllähän se mietitään tämmöistä, niin, kuin miettää tämmöstä, niin kuin meilläkin on äh, palteraa kymmenisen henkeä tässä taustalla, jotka tätä pyöritetään. Että, niin jos kaiken kaikkiaan pelaajat lasketaan mukaan, niin tähän tuohon meidän toimistoon, niin meillä taitaa 30, reilu 30 kulkulupaa. Että, et kyllä me porukkaa tavallaan on jonkun verran tässä, mutta niin kuin, väistämättäkin joutuu moni erilaisia juttuja tekemään. Välillä toimii keittiöpsykologina ja välillä siivoina ja välillä grillan makkaraa ja, ja sitten toisena istumassa tuolla pöydässä miettimässä jotain strategioita ja, ja, ja suunnittelemassa jotain kampiksia ja, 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 miettimässä niin jotain kopyä johonkin juttuun tai kirjoittamassa jotain tiedotetta tai niin kuin tosi laidasta laitaan. Että silleen tuo markkinointi, viestintä, brändi ja, ja, ja sitten niin sisältö on ehkä ne niin kuin, mistä muun palkka maksetaan, mutta sitten se ei tarkoita sitä, että sitten on aina nämä perinteiset että ty tai muut työnantajan määrittämät työtehtävät, niin niitä riittää kyllä tota, tällaisessa firmassa ihan riittävästi, mutta tota, ehkä se silti on niin kuin, aika lähellä sitä totuutta, että mä niin kuin, kuitenkin meillä ylätasolla katon kaikkea meidän, miltä me näytetään, miltä me maistutaan ja miltä me haistetaan. Varmaan tyhmä kysymys, että millainen olisi sun perustyöpäivä, kun sellaista ei varmaan ole. Hyvä vitsi. No, niin, niin. Mutta tota, on sulla jotain valeita. Anna joku vale. Anna joku vale. Miten, mikä, on mikä on täydellinen työpäivä sulla? Kukaan ei soita. Kaikki on niin. hiljaa. Voisi vaan rauhassa tehdä jotain asiaa X. Tota. Ilman, että kukaan häiritsee. Niin, niin Joo. kyllä. Tota, no siis mä keskiarvolla kolmena päivänä viikosta ailen tänne Helsinkiin pitää meidän toimistolle ja kahtena päivänä viikosta mä teen himasta etänä. Vähän riippuu aina, mitä, mitä, kaikki on sovittu, mutta toi on se lähtökohta, mitä mä yleensä pyrin, pyrin tuota ylläpitämään. Ja, ja mun päivät koostuu yleensä, joko ne on meidän omi sisäisiin jotain suunnitelmia tai sitten paljonkin meidän kumppaneiden kanssa plänäillään tulevia juttuja tai päällä olevia juttuja tai muuta vastaavaa. Tai sitten tota, tehdään just vaikka meidän vaatetukseen tai, tai muihin tällaisiin erilaisiin tuotteistukseen liittyviin toimenpiteisiin liittyviä asioita. Ja, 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 tota, ö, mitäs kaikkea muuta? No sitten on niinku ihan tota meidän somen suunnittelemista. Paljon semmoista, mikä ei liity siihen suoraan pelikontekstiin, niin se on hyvin paljon mun käsialaa. Öm, esimerkiksi niin hallinnoin meidän Instagramia noin 90... Tämä on 95 ajasta, että jos joku on miettii, että kuka saa vastaan, niin se voi sanoa minä. Saat se, joka poistaa ne kommentit. <laughs> aika, takas. itse asiassa aika vähän mä poistan kommenttia. kommenttia. niin se pitääkin olla mun mielestä. Niin. Joo, joo, antaa tulla vaan antaa kukkien kukkia. Kyllä sieltä se on ihan hyvä, pitää se mielipiteet olla. Mutta tota, ehkä tuo nyt öö, jonkunnäköinen niin karkea kuva, mitä se on. Sitten toisena mä istun puhelimessa paljon. Et, etenkin tuossa automatkat mulla menee yleensä soitellessa kumppaneille tai sitten tota, muille meidän henkilökunnalle jo, jotain asioita, mitä meidän pitää miettiä tai, tai mitä ikinä sitten. Ja, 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 Sitten totta kai veri vetää välillä niin pelikentälle heittomerkessiin mielessä. Että mä sitten myöskin monesti, varsinkin CS-tiimi, niin on mulle tai heille. Mä oon ehkä helposti lähestyttävin ihminen tässä meidän organisaatiossa on jostain kumman syystä. Niin ne mulle paljon sitä aina juttelee asioita. Ja joskus saattaa olla, että soittelee mulle illallakin, että ei edes välttämättä ole niin aina mitään asiaa, mutta vaan haluan niin kuin kertoa jotain, mm. saada pois sydämeltään. Ja minähän sitten poikana vaan kuuntelen ja yritän auttaa parhaani mukaan siinä. Että, tuota, että siitä, siinä se mun keittiöpsykologian osuuskin sitten tulee kuvaan kuvaa. Ja se on aika yleistäkin itse että, tuota, rupatellaan. Mutta se on ihan hyvä asia toisaalta sitten, että pystyy olemaan semmoisena jonkunnäköisenä linkkinä, koska on itse entinen pelaaja kuitenkin. Niin sulla on ihan siis oma kokemuskin siellä taustalla. Mm. Ja sä oot kuullut ja nähnyt kaikenlaista. Sä ollut maailmalla muutenkin niin kuin, turnauksissa mukana niin kuin, siinä niin kästerinä ja analystinä ja muuta. Niin sä oot varmaan nähnyt ja kuullut vaikka ja mitä. No joo, kyllä, kyllä. Joo siis, kyllähän sitä nyt olisi, tietysti tota, tuli pelattua CSA. Öö, mitähän mä nyt valehtelin sitä? Olisiko joskus 2000, ihan 2000 alussa ekat kerrat ja että sitten tota, vai josko jopa tai tuota, jotain cs tai tuli. Syysyysy puolella ei olisi se. Mun mielestä tuli ekat betat jo silloin ennen 0-0 mm. kyllä. No Josko beta 3.1, mitä mä oon pelannut. Sellainen numero mulla ainakin muistissa mielessäni. mä en itse asiassa ihan aluksi ja hirveästi. Kuake oli enemmän juttu. Mutta sitten kaikki kaverit pelastivat niin paljon. Ja siitä sitten lähti ja sitten no, tässä sitä ollaan 20 vuotta myöhemmin, mutta, mutta tota, tosissaan jo peliura oli oli aika pitkä, 15 vuotta pelasin kilpaa ja siinä tuli niin nähtyy tosi paljon erilaista, niin, niin peli, pelin on opiskellut ehkä noin sata kertaa uudestaan, koska se aina muuttuu niin peli itsessään kun se meta siinä pelissä ja miten sitä peliä ja sen mekaniikoita käytetään, Niiden perusperiaatteet, niin ne perusperiaatteet sosiaalisesta ympäristöstä ja siitä niin kuin dynamiikasta tuommoisessa viiden kuuden hengen ryhmässä, niin nehän lainalaisuudet eihän hänen muutu sinällään mihinkään, että sitä, sitä maailmaa mä ymmärrän aika hyvin ja mitä se niin kuin vaatii se, että sä pystyt olemaan parhaimmilla käy, niin kuin lähtökohtaisesti aina, mutta silloin kun pitää, että kyllä siitä hyötyä on. Miten sä näet, että kun sä oot ollut tosiaan silloin 20-luvun alussa, periaatteessa 20 vuotta sitten jo niin kuin pelaamassa kilpailullisesti ja ammatillisesti, niin miten sä näet, että miten pelaajat et muuttunut siitä, miten oli silloin. Se nuorempi kolli, pelasit, niin nyt sä näet niitä samoja nuoria kolleja, näet sä yhtään samaa siihen vai onko tapahtunut radikaaleja muutoksia siitä, että minkälaisia pelaajia on tänä päivänä ne nuoret? On lähtökohtaisesti ihan helposti parempia. Joo. Et kyllä se on tietysti kehitys kehittyy. Se on perus, perus ihan missä vaan, että jos katsotaan No, jotain Wayne Gretzky ettei ei lätkäisi jostain 80 luvulta kun se pujottelee pakkien ohi, kun ne hyvä, se on saanut edes luistimiin jalkaa. <hysy> niin helppoa siinä on heittää sata kaudessa. Niin vähän sama ilmiö on niin tapahtunut tässäkin pariskymmenessä vuodessa CSN parissa, että kyllähän hän et on vaan ihan paljon parempi. Toisaalta on myös niin paljon enemmän opiskeltavaa aineistoa, mistä se pystyy oppimaan. Ja, ja sit, niin se pelimekaniikka mekaniikka on vain kehittynyt tässä aikojen saatossa niin huomattavan paljon. Ja kilpailu tämmöistä niin, niin se on niin myöskin omalla tavallaan jossain tuolla kaukaisessa haavekuvissa jonkunnäköinen urapolkukin kuitenkin mahdollinen, jos sulla on vaan riittävä lahjakkuus ja riittävä, sanoisin etenkin psykologinen niin kompetenssi pitää pakka niin, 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 se luo myöskin sit sitä, että ihmiset pelaa ehkä tavoitteellisemmin, koska se, on niin kun, se ei ole semmoinen underground juttu, vaan se on niin oikeasti semmoinen niin kun, median keskuudessa puhuttava yleinen asia, niin sitä kautta myöskin tulee enemmän sitten lahjakkaat pelaajia. Ainakin toivon mukaan. Mm. Toi on, kun se mietit itse silloin, kun sä pelasit, sä olit orgassa, millä se oli silloin se organ kanssa kommunikointi verrattuna, mitä se ehkä tänä päivänä on. Mitä odotuksia oli silloin organisaatiolta, jonka piti olla tavallaan se, joka piti olla hyvänä, ja versus niin nyt 2020? Joo, onhan siinä... Pieniä, pieniä eroja, että organisaatiot oli yleensä joku yksi henkilö, ehkä kaksi henkilöä maksimissaan ja, ja, ja Öö, ekan kerran saatiin jotain liksaa ehkä 2007 tai 7 vuotta pelattu ja koska ei mitään hirveä hurjia saatu. Et kyllä se niin kuin, isota osin se organisaation tuki ja muut oli, niin kuin, että hei, maksaa meidän matkat ja, ja muita tällaisia niin kuluja ja välillä saatiin ehkä jotain hirmattoja ja muuta kivaa siistiä. kyllähän se on vähän eri tänä päivänä, kun miettää, että öö, organisaatiolla on Staffia erilaista, on sisällöntuotantoa, on, on erilaista valmennusta, ei pelkästään joku yksi valmentaja, vaan siellä on monesti myös analyytikkoa ja sitten on niin urheilupsykologiaa ja, ja, ja sitten monesti käytetään ihan ravitsemusterapeuteja ja kaikkea muuta vastaavaa. Se on vaan niin kuin ammattimaistunut tässä matkan varrella, vaan niin aivan eri, ennen se oli puuhastelu nyt se on vaan, ei se, mä, on tämä vieläkin, niin kuin, mä en sano sitä puuhastelua, mutta tämä on niin kuin matkalla sinne kohti semmoista oikeasti täysin ammattimaista toimintaa, että paljon tässä opittavaa vielä on esimerkiksi perinteisestä urheilulta. ja ylipäätään niin tästä operaatiosta, jos mietitään ää, se pelaajien näkökulmasta, niin ää, iso ero esportsissa ja per, on se, että harva urheilujoukko on kauhean pelaajavetoinen tai että pelaajat päättäisi mistään, vaan silloin on aina joku aivan muu, joka päättää asioista, että et, tuota, toki pelaajia ne kuunnellaan varmasti vaikka urheilutoimenjohtajien ää, päässä tota, urheiluseuroissakin, niin harvemmin niin kuin, sen otetaan ehkä mielipide vastaan, mutta se on sitten vain yksi mielipide muiden joukossa. Mm. sitten tässä laissa kuitenkin vielä niin pelaajat korostuu paljon enemmän verrattuna vaikka perinteiseen urheiluun. En se. On ollut, tai ainakin tuntuu siltä, että se on ollut ikuisuuden tämä. Nyt <laughs> sitten on joku seitsemän vuotta. Se perustettiin 2013. Mm. Ja sen takia se ehkä tuntuukin. Moni muistaa niinku tai mietitään CS, etenkin nykyään nykynuoret miettii, että no vain on no CS on CSGO, ja sehän tuli 2012, ja aika nopea tuli ENSE 2013, ja siksi tuntuu siltä, että se on ollut aina olemassa. Mä muistan, että kertoi että jossain Landrekelle tuli pyörittyä nuorena tubettaja pojan kloppina, niin siellä ENSElläkin oli jotain pientä mediatoimintaa ja muuta, ja tavallaan sieltä jo nähnyt sen, mutta nyt ENSE 2020 on jotain ihan muuta, Milla se oli, kun se koko homma poppasi vihdoin kaikkien niiden vuosien jälkeen, kuten te menestyitte nyt? Ja, ja tota, kaikki vaan halus palan No siis, öö, mähän itse, itse asiassa silloin 2013 pelasin edessä öö, itse vuoden verran. Meillä oli varmaan ehkä 20 pelaajaa sen vuoden aikana. Sieltä lähti tämä legendaarinen jauhe meemikin aikana mikä elää vieläkin ja voi hyvin. Ja itse asiassa 2014 kesässä pyyli joku toi jauhelia paketin. Eiku, 2015 tarvi. En, jotkut assut, joku toi mulle jauhaliha paketin sinne stagelle, kun me pelattiin ja mitä kaikkea muuta. Ja se oli aika mielenkiintoista aikaa. Ja, ja, ja tota, sitten ensin meni siis niin reipas vuosi sen alkuperäisestä launchistaan niin määrittämättömällä tauolla. Ja mä itse olen siinä joukkueessa, joka sitten josta lähti pelaajiin, alun lähti muistaakseni niin mä ja mitä kaikkea muuta tapahtui siinä ja, ja näin, niin tota, en se jää niin tauolle. No sitten meillä oli omat pelijutut siinä vielä menossa ja sitten kun mä lopetin itse peliuran, niin silloin 2015 valmensin nipissä ja, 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 se ei ollutkaan ihan niin kivaa, siellä oli vähän omiin erilaisia ongelmia, niin mä lähdin tietysti juttelemaan ajatuksesta, että tekemään niin uudelleen organisaatiohommaa ja sitten totta kai se oli niin kuin aika luontevaa lähteä tekemään ensin niin siitä jatkaa sitä tarinaa, koska takana oli myös samoja tyyppejä, jotka oli se alun perinkin rakentanut. Sitten päädyttiin 2016 aloittamaan se uudestaan tammikuussa. Uh, alu tuli silloin ja tehtiin silloin ns. Niin parasta, mitä pystyttiin silloin kasaamaan. Ja no ei se mennyt kuin ihan kuin Strömsössä. Turpaan tuli ja myytiin alu faseen. Ja, ja, ja tota, uh, mutta ei me luovutettu. Me jatkettiin sitä tekemistä ja, ja, ja ja eka vuosi meni ihan ok muuten isossa kuvassa. 2017 oli ehkä semmoinen vähän pieni himmailuvuosi ja mä en ollut kauhean tyytyväinen siihen. Et mä tota sanoin jossain kohtaa 2017 lopussa niin silloiselle toimitusjohtajalle Petri Hämälälle, että nyt on semmoinen homma, että mä olin siinä kohtaa tein käytännössä päätoimisesti noita sehostusjuttuja ja niin henkilöbrändinä tein paljon juttuja ja, ja se oli mulle hyvä toimeentulo ja mä tykkäsin sitä tehdä, mutta samaan aikaan mun sydän sanoi, että olisi niinku siisti oikeasti rakentaa Suomeen jotain tosi siistiä ja itsellekin semmoinen joku vähän niin kuin mitä mä koin, että mä voisin tämmöisen organisaation kanssa tehdä. Niin mä sanoin sitten että nyt on sitten sellainen juttu, että joko me viedään tämä homma seuraavalle levelillä tai Leppäsen poika nostaa kytkintä ja mä lähden keksiä jotain muuta tekemistä. No, sitähän me päädyttiin laittaa pelimerkit keskelle siinä 2018 alkuvuonna tuli tämä juurikin CS-joukkueen, joka sitten breikkasi maailmalle. Ja se oli sellainen tilanne, että, että et, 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 meillä ei ollut siis käytännössä sitä rahaa, millä maksainten liksoi kuin ehkä ekat kolme kuukautta. Että se oli jo, et, nyt, nyt tai ei koskaan tyyppisesti. Ja onnettomuudessa, vaikka ne pelithän ei lähtenyt heti hirveän hyvin edes menemään, niin me onnistuttiin kuitenkin myymään sitä toivoa, että hei nyt tästä tämä on se juttu. Ja, ja samaan aikaan äh, meidän onneksemme Ylen... Tota, tämmöinen, miksi hän te nyt kutsus. Hän on siis, tekee dokumentteja, toi toi, sitten kun nyt tulee Blänkkäsen, mikä ton nimi on. Ää, no, any case. Hän tuottaa <laughs> no. dokumentteja. <laughs> Se on hyvä, hän, Kyllä, ja hän, hän tota saa itse asiassa allulle kaikista meidän pelaajista myytyä ajatuksia, että, että hän lähtee seuraamaan niin joukkueen tarinaa alusta asti ja, ja sitten niinku Allu mulle, ja mä olin niinku, että mitä, mitä tässä tapahtuu, että mi, mistä lähtee. Mitä se on sanonut Allulle sitten? Että mä en on... tiedä, tai mitä se on tarjonnut sille. <laughs> Allu on vähän hankala persona ehkä näissä niin, mediajutuissa. joo, joo paitsi viime, viime aikoina. se on syttynyt tällä medialle uudestaan. Mutta <laughs> tota, ö, sai kuitenkin, kuitenkin sit niin myytysajatuksen, ja, ja, ja sitä lähdettiin tuottaa, eli käytännössä se lähti se tarina siitä, kun se joukko perustettiin, se keskittyi Alluun ja, ja Jereen, eli Sergeihin. Ja, ja, ja sitten se tarina siitä huhtikuusta, joka sitten kulminoitu siinä dokumentissa ää, marraskuuhun, vai oliko just lokakuuhun 2018, kun jengi voitti tota, turnauksen tuolla ää, Kiovassa. Ja, ja tota, se, se, oli varmaan semmoinen siisti eka sykäys sille niin kuin, mielenkiinnolle. Totta kai se, että pojat pärjäs, päästiin e- ekana jenginä pitkästä aikaa tier 1 ja alkoi tulla semmoisia toivon kipinöitä ja ihan ei päästy majoreille. Ja sitten voitettiin yksi, iso turnaus siinä, eli yli taas mitä mainitsin. Ja, ja sitten tuli tämä dokumentti ja, ja, ja sitten sitä niin kuin, tarinaa alkoi niin ymmärtää. Paljon jengi kattoa katsoa sitä ja, ja fanittaa sitä niin kuin, no niitä tyyppejä ja sitä koko tarinaa. Ja sitten mehän oltiin taustalla siinä mietitty, että me tehdään sitä behind the scenes ja tekemään ja ruvettiin sitä sitten tekemään 2019 alussa. Sekin meni silleen vaan, että mä sanoin, että mä tarvitsin nyt parikymmentä tonnia budjettia, että graafikasi jostain, mä saan kuvaa tuonne mukaan, että make it happen. Ja sitten kaikki tietää, mitä se katovitsessa tapahtuu ja siinähän niin kuin sinällään kävi tarinankernollisesti ihan hirveä hillo, että just silloin kun me lähdettiin tekemään sitä, sitä sisältöä, niin silloin tapahtui toi niin kutsuttu sen ihme, että, että, että päästiin sinne finaaliin ja, ja, silloin se homma niin lähti raketoimaan tosi isosti. Mutta vastatakseni tuohon sun kysymykseen, että mitä se tuntuu, <coughs> <coughs> niin en mä oikein tiedä, siis vaikea sanoa. Kyllä se, niin sitä on vaan elänyt koko ajan vaan puskunut eteenpäin ja miettinyt, miten me pystytään niin tehdä fiksusti, mutta maksimoimaan se potentiaali siitä kaikesta, mitä, mitä siinä tapahtuu siinä piti varmaan aika tiukkoja valintoja tehdä mm. ja päätöksiä tehdä, koska siis teille tuli varmaan miljoonia yhteydenottoja heti. Kyllä. Mä en siis voi kuvitellakaan, eikä kukaan varmaan kuvittelemaan että, että että mitä tuommoinen menestys, ja sitten kun ne näki somessa, siis se haippi oli ihan järkyttävä. Ja ihmiset, jotka pelaa enemmän ja seuraa esimerkiksi Redditissä CSK, tai niin kuin Global Offensive, joka on aika, aika, merkittävä keskustelupaikka, niin sielläkin rupesi poppaa nc, ja mä muistan jo vuosia vuosia sitten, ihmistä kaipaili Ense Flyeria nimen perään, joka on semmoinen tapa vähän niin kuin näyttää, että mä oon tämän tiimin puolella, ja sitten kun se tuli, ja siellä niin nousee sielläkin, niin sitten se tavallaan laajeni, musta tuntuu, että se toi tosi paljon teille yhteydenottoa, niin onko jotain hurjimpia ja hulluimpia yhteydenotto, mitä teillä tuli silleen, että hei, tämmöistä ja tämmöistä, minkälaisia tuli ja minkälaisia päätöksiä teidän piti tehdä niiden suhteen? Mietittekö te sitä sitä vaan, se vaan silleen, että fuck, nyt, nyt otetaan kaikki, mitä tulee, kun se vihdoin tapahtuu, vai oliko se semmoinen, että joo, otetaan ihan ja annetaan tätä homman hattu. Mäkin nostaa hattua. Mua kiinnostaa niin kauheasti tämä, miten tämä, koska tuo oli kuitenkin jotain semmoista, mitä oli odotettu niin monta vuotta. Mm -hmm. No tota, kyllä mä, mä väitän, että mä aika, aika Tota kylmäpäisesti, että niin, niin hyvä, hyvissä hetkissä kuin huonoissa hetkissä sulla on pystytty operoimaan. Että tavallaan onni onnettomuus, hyvä onnettomuus tietenkin, että tuli menestystä siinä kohtaa, mutta meidän oli just aloittanut silloin 2018 loppuvuonna tai Kuusiston Mika, toimitusjohtajana. Me lähdettiin 2018 kesällä, kun me huomattiin, että CS alkoi pikkuhiljaa pelaa paremmin. Me päästiin turnauksiin, se alkoi se, niin kuin se hype vähän nousemaan. niin me alettiin miettiä, että meidän pitää kehittää tätä liiketoimintaa siinä samassa. Et muuten, jos me tullaan siinä perässä, niin me ollaan jossain kohtaa ihan lirissä. Joten me lähdettiin 2018 kesällä pohtia sitä, että olisiko järkevä ajankohtaisesti lähteä tuomaan tähän joku niin NS-ammattitoimitusjohtaja jostain ihan muualta kuin tästä maailman, sisältä. Eli Hämälän Petri on tehnyt pitkään tässä ja pyörittänyt Suomessa ja esportsia tavoilla, eri, tavoilla niin melkein yhtä pitkään kuin mä oon pelannut. Mutta mut oli ehkä aika niin saada joku, joka pystyy katsomaan boksi ulkopuolelta. Ja sitten meidän omistajien verkostojen kautta löytyi sitten Kuusiston Mika, jolla oli sitten taustaa niin, kuin, niin Nokiasta kuin ja Unitista ja tämmöistä niin mobiilipuolelta ja, ja, ja pelipuolelta ja näin. Ja, ja tuota, hän tuli silloin 2018 lopussa ja oli siinä mukana siinä ekassa tavallaan waveissa, kun homma lähti, lähti rakentoimaan, Niin mä veikkaan, että siitä oli kyllä helkut iso apua. että hän tuli siihen niin kuin miettimään, organisoimaan asioita ja rakentamaan sitä, tätä meidän bisnespuolta paremmin. Ja tota, ehkä se hauskin juttu, mikä mulle tulee mieleen tästä äh, kyseisestä ajankohdasta, on, oli meidän tuotemyynti, joka siis... Äh, lähdettiin kehittämään 2018 kesällä, että hei, tehdään nyt ainakin hupparilla teepaitoja, mustia, valkoisia, black and white, -ia ja semmoisen pienen, voisi sanoa, nyrkkipajan kanssa. Ja, ja, ja tota, sitten 2018 marraskuun lopussa laitettiin verkkokauppa aika pystyyn ja taidettiin myydä ehkä jollain muutamalla tonnellista tavaraa siinä. Oltiin, että tämä on hyvä, ihan hyvä startti ja siisti homma, siisti homma. No, se hommahan meni sitten logistisesti niin, että jengi tilasi tavaran, tilaus tulee sisään, se lähti meidän toimistolta se tavara. Meillä oli varasto ja toimitus meillä. Ja sitten tuli tosissaan tämä katovitse, niin tota, terveisiä Jarkiman Tonille, jossa tässä satut kuuntelemaan, niin hänen tittelinsä vaihtui siinä jossain Helmi kun kohdalla postin pateksi, koska tuota, niitä tilauksia siis niitä tuli aivan siis järkyttäviä määriä ja hän postitti niitä meidän toimistolta. Niin meillä oli siinä muutama pöytä, jotka semmoisia postituspisteet käytännössä ja mitä se siellä straapi menemään. Ja, ja, ja onneksi me, me, oltiin silloin Telian kiinteistössä silloin ja saatiin käyttää Telian postitusta. Ja kiitos, iso kiitos sinne Telian postituksen rouville avusta, olitte iso apu tässä tilanteessa ja, ja, ja sitten tajuttiin, että nyt, nyt, nyt pitää oikeasti, niin kun, että tämä ei ole kauhean pitkäjänteinen tapa toimia, että nyt pitää miettiä tätä kuplettia uudestaan ja sitten lähdettiin yhteistyökumppani tuohon ja miettiä logistiikkapuolta ja, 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 sitten itse asiassa niinkin nopeasti kuin Ehkä 4-5 kuukautta sitten eteenpäin tuli meidän eka varsinainen mallisto ja meillä oli täysin uusi verkkokauppa alustalla ja oli automaatio, missä tilaus menee suoraan logistiikkaan, joka on kaarinassa ja sieltä se lähtee asiakkaalle ja asiakkaalle yhdessä-kahdessa päivässä Suomessa jne. Niin, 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 tuota, tällaisia ei pystytty tekemään niin kuin nopeasti, kun on ymmärretty, että nyt pitää tehdä ja aika hyvin onnistuttiin myöskin kapitalisoimaan niin kuin muutenkin eh, bisneksen näkökulmasta se homma kyllä siinä kohtaa, että, että, että Mun mielestä mä kyllä aika hyvin, että aina voisi paremminkin totta kai hanskata, mutta olisi kyllä on helkutusti huonomminkin hanskata. Joo, siis ehdottomasti. Mä, mä vaan siis mietin sitä, että niinku, minkälainen paide siinä on, kun sun mm. puhelin soi, kaikkien puhelimet soi, somet on ihan täynnä, huutaa antaa. ensinnäkin tulee niinku niitä yhteistyöehdotuksia varmaan ja sitten tulee median tiedusteluita ja muuta. Se oli varmaan aika semmoinen niinku häkellyttävä hetki. Joo, kyllä ehdottomasti. Että kyllä se niin kuin, ehkä hurjimpia tämmöisiä juttuja oli, että kun TV-tuontoyhtiöt lähtivät ehdottamaan että jotain reality showta ja tämän tyyppisiä juttuja. Niin, niin kuin, mä käytin itse pistu pari missä jotain tämmöisiä erilaisia TV-konsepteja oli mietitty, mutta sitten kyllä me niin kuin ymmärrettiin se, että, niin kuin, että ei ole kyllä hölkäisen pelauksen järkeä, että et ei meillä ole niinku mahdollisuutta lähteä tekemään mitään semmoista. Et me tehtiin siinä kohtaa itse kuitenkin niinku tube-sisältöä ja todettiin, että se on ehkä strategisesti mielessä se oikea juttu tehdä sisältöä on panostaa siihen meidän omaan mediatuotantoon ja sitä kautta me palkattiin väkevän Tuomo Eikä Tumba meidän duuniin silloin kesällä 2019kin, että, että saatiin niinku niinkin tota, rutinoitunut, tehnyt, tehnyt tota, tuolla vielä pitkän pätkän asu Lontoossa enää, ja näin. Ja silloin oli niin näkemystä ja osaamista ja tuli, tuli, tuli kovalla itseluottamusta tänne töihin. Että myi itse itsensä meidän itse asiassa, jos tarkkoja ollaan. No niin. <laughs> hyvää duunia on tehnyt. Tosi iso kiitosta on saanut ne teidän. Kaikki, kaikki matskut oikeastaan, se, etenkin se BTS, just sieltä niin kaikki noi BTS-jutut on ollut mitä odotetaan, kun ne on moni juttuja. Kyllä. Se, on, ja se, on, se oli mun semmonen... Tota, pitkän ajan haavekuva tehdä tuollaista, mä olin 2018 joskus keväällä tehnyt semmoisen niin Pipeline Dreams-tyyppisen dokkari, mä löysin sitten jossain kohtaa tuossa siellä oli tämmöinen konsepti mulla, jonka nimi oli The 22 Hours. Ja siis se on yhtä kuin meidän Behind the Scenes nykyään, mutta se oli mun niin kun, työnimi sille, että tällaista pitää tehdä. Ja just ajatus siitä, että kaksi tuntia päivästä pelataan matsi, kaksi, kaksi tuntia tapahtuu paljon kaikkea muuta, kerrotaan sitä tarinaa sieltä. Nyt tässä tietysti maailma, on muuttunut, niin meidän pitänyt sitäkin vähän miettiä. niin me lähdettiin tekemään close että kerrotaanpa niistä henkilöistä vähän tarinaa, tarinaa lähemmin. Ja, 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 No sekin on ihan hauska kyllä konsepti. Mä muistan, kun me jossain törmättiin, jolla jo monta vuotta nähty eri tilaisuuksissa, Assemblyllä ja muuta, niin sä oot puhunut siitä jo sillä että olisi tosi tärkeää kyllä lähteä tekemään sinne YouTubeen jotain, koska monilla organisaatioilla on paljon seurantaa ja sitten lähinnä ne niiden omat pelaajat saattaa vaan striimata Twitchiin ja sitten ne murjasee pariin chattiviestiin, jotain eipä se hirveästi niin anna. Eikä se välttämättä ole niiden pelaajien tehtävä niin kuin miettiä sitä, niiden pitää keskittyä ihan muuhun siihen pelaamiseen eikä siihen, pidetään yllä sitä jotain kuvaa siitä organisaatiosta ja sen hienoudesta. Ja musta on tosi hienoa, että te sit oikeasti lähditte tekemään sitä, että niitä harvoja, jotka oikeasti tuottaa säännöllisesti sinne kontenttiin ja se on aika iso panostus ajallisesti ja rahallisesti tietysti myös. On, on, mutta on. se varmasti myös tuo paljon lisää. Se tuo niinku niitä seuraajia ja faneja paljon lähemmäs teitä. Just. Niin hyvässä kuin pahassakin, mutta niinku, mä näen, että se on paljon enemmän hyvää. Ehdottomasti, ehdottomasti siis. no itse asiassa just päivä, kun tätä tehdään, niin meillä oli mediapäivä, missä pelaajat oli, oli meillä täällä tota toimistolla tekemässä, tekemässä tota, erilaista sisältöä ja bufferia meidän YouTube-kontenttiin, joka bufferi alkoi olla syöty ja <laughs> ollut niin kiire pelikenttä, että me on pitää media, mediapäivää heidän kanssaan. Se on semmoinen yhteinen ymmärrys pelaajien ja meidän välillä että hei, ne tietää, että se on meille tärkeää ja, ja, ja sitten me vaan sovitaan ennakkoa, tehdään, laitetaan niille ennakkoa vähän, että mitä tänään tehdään ja pyritään tekemään yhdellä kertaa mahdollisimman paljon erilaista sisältöä ja mä sitten täällä brainstormalla lailla että mitä ne voisi olla ja välillä liittyy sitten yhteistyöjuttuihin, että Mielellään ollaan pyritty tekemään semmoisia, mikä on siisti niin kuin huomata meidän yhteistyökumppanissakin. että ne dikkaa meidän tyylistä pyrki olemaan mahdollisimman orgaanisia sisällössä, että hei, ei tyrkytetä jotain tuotetta, ota tuosta bulli, vaan että se on osana sitä, sitä sisältöä. Ja se on niin kuin, ollut siisti nähdä, että kumppanitkin on niin kuin, oivaltanut sen meidän niin kuin, tavan tehdä ja kokenut sen hyväksi tavaksi tuoda myöskin tuotteita tai brändisisältöä. Mukaan. Meille saa soittaa, jos tarvii ideoita. <laughs> me ollaan <laughs> mietitty näitä kahdeksan vuotta tai jotain. Niin, Koska Kaikki me, on että... sitten tehty. <laughs> yeah, kylki, aina vielä keksii jotain. Meillä on hyviä ideoita tällä hetkellä, mä nyt myyntä sitten. Niin meillä, on, meillä on hyviä ideoita, mutta meillä ei ole kumppaneita niihin, niin meillä on kyllä ideoita. Niillä on välillä tosi vaikea vakuuttaa. Mä voin kuvitella, että on tosi vaikea vakuuttaa siis, teidän kumppaneille jotain juttua, mikä ihan varmasti toimisi. Te tiedätte, se saattaa sopia siihen CSK-meemiarvoon tai jotain, mutta sitten joku brändi vähän sille, että mitä he, täältä kuulostaa tähän fiksulta. No siis ensin kiitos teille, että kevät teetään veitsiä kirveitä jo kertaalleen, niin me ei tarvinnut kokeilla, kuinka vaikeaa se <laughs> on. Että me Aa, niin, kerro tämä juttu. Mikä no, tämä? Sä kerroit mulle, mutta kerro kaikille. Joo, meillä oli siis tota, yhä yhteistyökumppanin kanssa tämmöistä ähm, videosarjaa, missä tehdään erilaisia juttuja, mitkä ei liity tavallaan pelaamiseen suoranaisesti yhtään mitenkään, vaan niin kuin, että tehdään erilaisia siistä juttuja. Ja, yhtenä ideana siellä oli just joku heitto tai veitseheitto tai jotain muu vastaavaa. No mä lähdettiin sitten vähän tutkia tätä aihetta ennen kuin me kommittouduttiin siihen, että lähdetään sitten YouTubeen vähän katselemaan. Ja katohan, pojat on käynyt näkään vähän heittelemässä. Sitten katsottiin sitä videoa taas molemmat, koska tuomon kanssa toisemme silmiin, että työturvallisuuden sekä myöskin viihteen näkökulmasta me päätetään skipata <Suhutus> <Suhutus> Tämä... oli vaikea. Ja Joo, ja... sitten vaihdettiin jousia montaa se, että ei sillä että sekään tosiaan kauan hienosti mennyt. Että jokainen voi käydä sitten katsoa Ensi TV YouTubesta, niin sieltä löytyy semmoinen klippi, missä pojat vähän yrittää jousia, jousipyssyllä ammuskella, mutta tota, yrityksiksi se aika paljon jää, mutta <coughs> eihän se <coughs> pääasia tietenkään siinä hommassa ole, Että oli ihan mukavaa. Joo, toi, toi oli toi kirveen Se oli yllättävän vaikeaa ja kaikki Se ne... näytti siltä. Joo, se oli tosi vaikeaa ja kyllä se sit syö heti fiilistä, jos se ei onnistu. Ihan samalla kuin servulla istuessa, jos se menee huonosti, niin se, se kyllä syö paljon. Mutta se on myös jotain sellaista, mikä on niinku varmaan. Niinku, ne osaa käsitellä sen ihan eri tavalla kuin tämmöinen perus, joka rupeaa raivoa ja hakkaa pöytää ja silleen, että en jaksa. Vittu meni moti. Siis sen huomaa, saa hauska huomata että on pelaajista, niin sen kilpailuhenkisyyden ihan sama, mitä vaan, missä voi niin on kaikkea että Laitat niille jonkun sadan euron elämyslahjakortin siihen, että hei, teistä paras saaton ja ja sitten mennään. No. <laughs> sitten se on aina kilpailuhenkilössä löytyy aivan välittömästi. Et se on niinku sisällön tuottamisen kannalta ihan mukava tilanne siinä mielessä, että saat niistä irti sen niinku heidän parhaan mahdollisen aina noissa kilpailutyössä. Me ollaan nyt puhuttu siitä, että... Te tuotte te fanit ja seuraat tosi lähelle just sisällössä YouTubessa ja sosiaalisessa mediassa aika vahvasti olette läsnä. Sä, sä, päivität sitä pääasiallisesti, propsit siitä, että jaksat päivittää, se on kuitenkin aika työlästä. Niin tota, nyt kun mietitään, jos joku haluaisi perustaa oman organisaation, nyt niitä poppailee Twitterissä, kun sieni sateella, mulle tulee aina vähän väli, joku follaa, follaa mua, mä oon sille, mikäs tää, okei, okay, joku ihan ihme e- sport organisaatio mutta siis totta kai mä oon tosi iloinen siitä, että porukka yrittää ja lähtee tekemään ja tavoittelee, niin oli se unelma tai ei. Niin kuin, mitkä on ne tärkeimmät eväät siihen, että me saadaan kasaan, jos mä haluaisin nyt luoda e-sport-organisaatio, mä haluaisin, että mulla olisi joku joukko, joka pelaa kilpailullisesti, niin mitä kaikkea, mitkä on ne tärkeimmät eväät siihen, että me onnistutaan, että se ei ole silleen, niin pelkkää tappio seuraavat kolme vuotta, kun jossain vaiheessa se pitää kääntää plussan puolella. Kyllä se ihan sama, ihan sama mitä yritystä saisi perustamassa, niin kyllä se ensimmäinen on business plani. Miettiä ihan oikeasti, että mikä tämä meidän idea tässä on. Että, että joo, on kiva, että pelataan pelejä, ja pelataan kilpailullisesti ja B, niin siitä on kiva pitää meteliä tuolla internetissä. Mutta sitten tuleekin vielä se, että pitäisi miettiä se koko tarina tavallaan, että ketä me ollaan, miksi me ollaan, mikä meidän, mitä, mitä me yritetään sanoa, mitä me luvataan, mihin me halutaan mennä. Siinä on tuommoisia juttuja, mihin kannattaa ensin miettiä vastaavansa ennen niin lähtee miettimään mitä perustamista edes. Että, ja tietysti joku siisti, kiva, kivan helposti lähestyttävä brändin luominen ei ole ihan niin yksinkertaisen helppoa. Et mä en tiedä, onko tämä Enseka alun perin ollut kauhean helposti lähestyttävä. Et mä en tiedä, kuka tätä on miettinyt aikana, kun tuon logon on tehnyt. <täly> Mutta nyt se on jo niin tavallaan ikoninen, että siitä ei pääse eroon, mm, ei kirveelläkään. <täly> se on tosi on, on ja pysyy ja siitä on tullut varmasti lähestyttävä. Mutta jos mietitään lähtökohtaisesti, niin välttämättä se ei ollut sitä. Mutta kyllä niin tuollaisia asioita, ihan, ihan puhutaan niin oikeasti liiketoiminnasta tänä päivänä Nätä pelaajat jos pyritään pääsee oikeasti korkeatasolle eri peleissä, niin siinä alkaa jo vilkkumaan lähtökohtaisesti. No, mennään aika melkein voi sanoa, että seitsemän numero alkaa olemaan niin kuin aika semmoinen perustaso, että vähintään kuusi numeroa, mutta kuitenkin budjeteja esimerkiksi pyöritään vuositasolla, niin kyllä se on, niin kuin jo, se on, jo, ihan vakavasti otettava liiketoimintaa kuitenkin. Että, että kyllä ne on niin kuin se ensimmäinen Ensimmäinen, mikä kannattaa miettiä, että mikä se mun, niin kuin, miksi mä lähden tekemään tätä ja mikä se mun fokus on. Että jos lähtee, lähtee vähän googlettelemaan eri tiimejä, niin huomaat, että se on aika paljon eroakin. Itse on se eri, eri tiimeistä, mikä niiden fokus on. Että toiselle se on se media, se on se sisältö. Toiselle se on se lifestyle-puoli. Mennään paljon niin kuin, ähm, vaatetus edellä ja, ja näin poispäin. Sitten on niitä, jotka on tosi niin kuin old school, että ne keskittyy vain siihen pelaamiseen itsessään. Sitten on niitä, jotka tekee. Sitten on, niin kuin, no se menee ehkä se mediaalle enemmän, mutta noin stream, hommat on niin kuin tosi isossa fokuksessa siinä, että, että, kyllä se varmaan tämmöisestä palasista lähtisi liikenteeseen. Mikä on tärkein lähde vaikka enselle, että onko se niin kuin ne yhteistyökumppanit vai, vai se, että se sitoudut johonkin liigaan, mistä sulle maksetaan vai on rahat, eihän niihin tietenkään nyt voi aina vaan nojata, koska siis et sä voi aina vaan niin kuin olettaa, että aina menestyy ja sitten sieltä tulee sitä rahaa ja ylipäätään ihan missä nimessä organisaatiot, niitä suurimmassa osassa tapauksessa varmaan ota edes niitä palkintorahoja, että ne menee suoraan pelaajille. Niin mikä on vaikka teillä semmoinen tärkein tulolähde, mitä sinä näet, puhua siitä? He, joo, kyllä mä sitä pystyn puhumaan. Ei se mikä valtion salaisuus ole sentään. Ja on me sitten puhuttukin itse asiassa, että meillä niin kuin kyllä se iso osa tulee edelleenkin yhteistyökumppanuuksista. Että se on tosi, tosi valtaosa. Jos mietitään tätä palkintorahahommaa, niin siitähän leijona osa menee pelaajille. Että, että organisaatio ottaa lähtökohtaisesti ihan pienen, pienen siivun käytännössä niistä. Että sitä sä et edes budjetoi mieti osana. Sun. se on niin kuin lähinnä niin kuin rahavirtaa, jos mietitään osakeyhtiön näkökulmasta. Mutta se on pelaajille tietynlainen bonus siitä omasta menestyksestä ja, ja näin se vaan menee. Ja toi oli ihan hyvä point, nosto toi niin eri liigoissa ja muissa osallistuminen ja niihin sitoutuminen. Vaikka meidän tapauksessa me ollaan osa tätä ESL Pro Touria, niin totta kai se on meidän merkityksellinen juttu. Ja myöskin niin kun, nythän se on vasta niin ekaa vuotta menossa ja näin että aika näyttää, tulevat vuodet näyttää, että kuinka niin kun, valtavaksi se kasvaa. Siellä on tietyt niin kun, tulot, mitä siellä jaetaan näiden 13 seuran kesken, ketä siinä on mukana, ne on merkittäviä rahasummiin kyllä, että, että, niitä sit, kun tii, tavallaan sit tiedät ne tietyt raja-arvot, niin sä voit budjetoida niitä sulevalle vuodelle. Ja, ja, ne alkaa niin olla sitten liikevaihdollisesti äkkiä siellä niin kuin yli 10 pinnaa vuositasolla. Sama juttu meillä toi fanituotemyynti, niin tota, viime vuonna se oli lähempänä, jos mä en kauheasti vuosta väärin, enkä valaittele, niin se oli lähempänä 10 pinnaa. Öö, olisiko joku kahdeksan pinnaa ollut ehkä liikepaidosta viime Se on aika no. paljon. Joo, suhteessa urheiluseuroihin, joilla se yleensä on kahta kolmea pinnaa täällä Joo. Suomessa, niin, niin, kyllähän se on aika merkittävä määrä. Mutta... Tähän se on, anteeksi, keskellä, keskellä vaan tämän. ajatuksen juoksun, mutta mitä siis, mitähän se on tullut, niin feisillä esimerkiksi, se on tosi iso. Joo, se on. Niin kuin osa sitä selkeästi sitä niiden toimintaa. Joo. Niillä on tosi isoja kumppanuuksia, niin kuin championship ja näitä tämmöisiä. Niin kuin... The brand. Joo, siis, no, kyllähän taas että ehkä ne dollarimäärät on, on, taas sitten moninkertaisia versus mitä meillä täällä Suomessa on. Että miten se sitten suhteessa, että onko se sitten suhteessa siihen liikevaihtoon sen enempää, niin voisin kuvitella, että se on. Väittäisin, että se on varmaan ehkä, mä nyt hei, tää on ihan vaan mutua. Tämä ei ole faktaan perustua. Mä heitän, että se on jossain ehkä parinkymmenen pinnan, 30 Jou. pinnan niin kuin lähettyvillä. Se on kyllä kova. Mm. mä en, en mä se. Mm. Että 100 Thieves on hyvä esimerkki. Niillähän on, ne droppaa Kledju, niin se on puff, ne meni jo. <laughs> Et, tuota, ne on onnistunut rakentaa sitä, sitä systeemiä molemmat aika hyvin, että tuota, rättiä liikkuu niin sanotusti. Mm. Mutta totta kai, niin kuin mä sanoin jo ihan aluksi tässä, että paljon on vielä keksimätöntä. Mm. Ja sama juttu on myös tässä organisaatiopuolella, että mekin koko ajan mietitään, pyritään siihen, niin kuin, että mikä on se seuraava kivijalka, mitä me lähdetään rakentaa? Niinku näkökulmasta. Ja, ja, ja no, aina tapiotaan täällä Servien takana, yritetään keksiä uusia, uusia jekkuja. Mielenkiintoista. Um. Ähm, paljon kiinnostuneita äh, on laittanut hyviä kyssereitä. Otetaan niitä tähän vielä. Yes. Ja, tota, paljon kysellään tietysti pelaajista ja päätöksistä pelaajien vaidoista <laughs> ja muuta. Tämä on nyt se ikuinen juttu. Me nyt ei tarvitse siihen mennä sen kummemmin, mutta kuka siitä eniten päättää, onko se niin kummalla isompi palta pelaajilla, pelaajilla joukkuessa vai sitten ihmisille, jotka istuu siellä ylempänä? No kyllä lähtökohta on se, että, että, GM on se, joka hallinnoi sitä joukkuetta ja, ja sen vastuulla on niiden joukkuja, niin, niin joukkueiden hyvinvointi, kun niin asiat menee oikein, kuin myöskin sit niinku pelaajien valitseminen ja, ja niiden oikeiden henkilöiden pitämisen joukkueessa. Mutta totta kai, niin kuin aikaisemminkin sanoi, niin kyllä pelaajilla on enemmän valtaa näissä B-sports-tiimeissä vielä tänä päivänä kuin mitä vaikka perinteisurheilussa, että luoja ties koska se muuttuu. Mulla on yksi mieleen joukkue, joka on julkisesti sanonut, että siellä on päävalmentaja, ja tota, onko se sitten GM niilläkin, niin, niin, päättää käytännössä. Oli, olikin heivan yhden pelaajan ottanut toisen tilalle. Mä puhun nyt Nipistä, joka teki vähän tämmöisen muutoksen. Ne oli kertonut tyyli edellisenä päivänä, että tuo kaveri muuten nyt lentää hemmettiin täältä ja tässä on tämä uusi kaveri, että <tulatkaas> voit pelaa sen kanssa. Et kyllä niin kun pelaajilla on enemmän sillä rooli, kuitenkin siinä niitä kuunnellaan ja pyritään ymmärtämään sitä, että mikä, miten, miten, he kokevat siellä niin pelin sisällä sitä asiaa. Ja ja mitkä on, mitä ongelmakohtia on ja muuta vastaavaa. Mutta kyllä totta kai sitä keskustelua käydään sitten niinku foorumissa ja, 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 pyritään tehdä ää, mahdollisimman paras ratkaisu. Voisi kuvitella, että tavallaan jos pelaajille annetaan myös totta kai vaikutusvaltaa, niin se vaikuttaa niiden, niiden omaan siihen niin haluun suorittaa. Siellä he sukkivat, jos joku vaan niinku vaihtelee porukkaa siinä sun tiimiin, tuo vaan tyyppejä sit sulle ei ole ollut mitään sananvaltaa, niin se varmaan vähän syystä omaa motivaatiota. Ja, ja. Niin. niin, siis kyllähän jos mietitään filosofia ja se sielunmaisema, niin, sen halu on pärjätä. Sen halu olla henkilökohtaisesti joukkueena mahdollisimman hyvä siinä, mitä he tekevät. Ja että sulla on oikeat palapelin palaset, jotka ymmärtää toisiaan, joiden roolitus sopii keskenään, niin mietitään sosiaalisessa ympäristössä kuin siellä pelin sisällä. Ja ne on aika paljon liitoksissa myöskin toisiinsa. Että, että kyllä se pelaajan halu niin tällä tasolla on vaan se, että pyritään olemaan mahdollisimman hyviä, Että se on niin se viimeinen asia, mikä, mikä painaa vaakakupissa. Joo. Mennään vähän kevyempään. Miten tärkeä osa ensin menestystä on, Natu, sun paljon? <laughs> Vähän kevyempää. <laughs> Tämmöinen tähän väliin kevertää tämä tunnelma, putsataan ilma. Joo, just näin. <laughs> ei, ei, yhtäkään juttua ilman mun paljua. Se Nimenomaan. Kyllä, se on kyllä hauska, hauska tota, mitä se on lähtenyt lentämään koko juttu. Mutta Kyllähän totta kai, eihän sitä voi väheksyä sitä paljua ja sen merkitystä, merkitystä, että kyllähän se on niinku osa tätä ensin perimätietoa tässä kohtaa. Kastatteko että... te jokaisen teidän pelaajan, uuden pelaajan <laughs> siinä? Se Tulee semmoinen niin kastetilaisuus, natun valissa? No ihan vaan for the means, niin totta kai. Mistä tämä mist läppäis lähti siis, alun perin ja miten se on saanut virtaa? <laughs> Edelleen. edelleen. Internet on pyöreä. Se tekee mitä se haluaa. Leppäsen poika osti paljon, kun osti omakotitalon vii, ku... hetkinen, kohta seitsemän vuotta sitten. Ja tota, hauska tarina itse siinäkin taustalla sellainen, että silloisessa työelämässä puhuin asiakkaan kanssa ja sitten asiakkaan kanssa oltiin sen verran on tehty pitkää yhteistyötä, että puhuttiin välillä niitä näitä. Ja oli tämmöinen perjantai-iltapäivän puhelu ja hän rupesi höpöttämään, kuinka isänsä oli ostanut mökilleen paljon ö, jostain poistomyynnistä, parin tonnin paljon tonnilla. Ja sitten mä olin silleen, että no, no nyt, että tota, mä just laitoin paperit sisään, mulla on just ollut, oma omakotitalo, mulla on pari päästä. Nyt soitat Fajalle sen puhelinnumero tänne, mistä niitä saa, niin mä tilaan yhden. Sain numeron, soitin sinne ja ostin paljon ja pyysin niitä pitää sää varastossa pari kuukautta, että tuokaa se marraskuun alussa sitten ja meidän, meidän tota, ää, tai meille. Ja, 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 ja siitähän se sitten se varmaan lähti, että mä sit, laittelin välillä jotain kivoja pikkukuvia tuonne Suomen maailmaan, kun vähän lämmiteltiin paljon tai milloin mitäkin. Ja, ja, tota, niin kuin tiedetään, miten tämä meidän internet toimii, niin, se niin sehän elää meistä. Ja, ja sitten totta kai se paljon sitten, en mä oikein tiedä, että joku sen on ottanut ja se on vähän sama juttu, kuin vaikka mietitään, jotain näitä kaksi maitoa, yksi osi ja muuta, niin mitä järkeä niin sanotaan, kuka ne on keksinyt, ei sitä tarina kerran, mutta niin vaan ne on niin lentänyt tuolle. Että, tota, mutta hauskaa, hyvähän se on hyvä, niin kiva, että jengi jaksaa tämmöisiä keksiä. Milloin te teette ensin X joku paljon firma? Kollabi. <Collami, kolle> Natu-sertifioitu <kolle> siis. paljon, mihin voi mennä kylpymään, kun tulee menestys pelikentillä. <kolle> Kyllähän näitä on paljon tullut ideoita, ja olisi ehkä, jos olisi enemmän aikaa, niin tullut toteutettua, että että kyllä niin voisi vaikka nyt heitän tästä nyt esimerkkinä vaikka Kiramille soittaa, kun meilläkin niiden paljon on. Että pitäisi olla semmoinen. Että niin tehäs... sehän on suomalainen paljon valmis, eikö se niin ole? Niin on, niin on, niin Just näin. Just Joo, tutkinut siellä... näitä, että meidänkin mekin pitäisi olla paljon. Suosittelen ensinnäkin. No niin, paljon. let's go. No niin. No, siis tota, se on kyllä tosi hieno kapistus kieltämättä on muuten kestänytkin pitkään, että voin, voin suositella. Pitääkö olla se muovisia sisään vai pelkkä sellainen puu? No meillä on sellainen puu. Onko mutta se siis... hyvä? Mä katson sitä, mä pelkään, että sieltä tihkuu välistiltä. No siis kyllähän se kuivuu, että jos sitä pitkä aikaa niin kuin jättää käyttämättä, niin se ei joudut turvottelemaan aina välillä. Niin, niin mä mietin, että sitä pitää Et Kesällä tulee hetki, että kun on lämmintä ja muuta, jos sä käytät sitä vähän aikaa, niin sun heität käytännössä vettä vähän hukkaa siinä, että joudut Joo, sitä, okay. sitä joudut. Tämä on tärkeä info. Yes. Kyllä, mutta mä itse digannut siitä, että nykyään kylvissä ei aika paljon, monesti niistä on semmoisia, missä on se muovisisusta. Ja se on varmaan helpompi pestäkin. Ja sitten siinä menee vähemmän vettä, ja se täytyy nopeammin, se lämpää nopeammin. Mm. Että silleen, jos ajattelee, niin ehkä se sitten on järkevämpi. No mutta niin. Jos yes. Mökille esteettisesti, niin se puu on aika siisti. Se on kyllä hieno, joo. Vittu, tää on vaikea Nyt on, nyt on isoja valintoja. Sun pitää tulla joskus käymään meillä paljus. Niin Voi tota... pojat. Kutsu kuuluu saa paljon. Voi pojat. Sitten sit, sit sulla on ainakin perspektiivi, millaista se on. Kun on, totta, tota... joo, mä oon ollut sellaisessa, missä on se muovi. Minä meillä tarviin sen puu, puukokemuksen kyllä. Eli Lahteen tiemme käymään. Matte. Me lähdetään tämän jälkeen sinne. Onko tää podi pitänyt Tää podi olisi melkein pitänyt tehdä siihen paljon. Ai saageli. Se kyllä vähän jo ehkä. Blub, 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 vaan kuuluu, kun perunat kiehuu siellä. Kyllä. Kyllä. Okay. Keitto, keitto, sosa keitto. Oh. Tota, tosi hyvä kysymys joltain, miten vastuullisuus tulee esiin ensin sponsoroiden valinnassa? Hmm. Tosi hyvä kysymys, kylläkin. Ja, kyllä niin kuin kaikkea tuommoista eettistä ja, ja niin kuin ylipäätänsä sitä, että miten joku firma operoi tai miten ne pitää huolen siitä, että miten kaikki ikäraja-asiat hoidetaan tai miten ne se operoi, totta kai se on... Niin kuin meitä kiinnostava asia ja se meillä on ollut niin kuin hyvä asia siinä, että me ollaan tehty semmoisten brändejä ja firmojen kanssa yhteistyötä, jotka, joille se asiat on tosi tärkeitä, koska totta kai jos tulee jotain huonoa, että joku kumppani, että mä en mä tiedä miten ikinä voisi tapahtuukkaan, niin, niin totta kai se sanoisi meillekin yhtä lailla, että kyllä sillä on merkitystä. Meillekin. Mä oon vieressä seurannut ja huomannut, että iso merkittävä tuki monille tiimeille ja organisaatioille on niin nettikasinot. Ja teilläkin on ollut nettikasinokumppanuuksia aika paljon. Sen näkee ehkä tällä hetkellä enää niistä vanhoista pelipaidoista, missä ne vaihtuu ne logot. Mutta aikoinaan tuli veikkauskuvioihin. Ja sitten puhuttiin aika paljon, että veikkaus nyt niin sanotusti osti teidät pois ulkomaisilta. että saatiin niin kuin, että joku tommonen ja, ja että se on niin kuin, nyt, en, nyt, en, se oli kuitenkin se vientituote tuolla e-urheilukentillä. E Kyllä. Niin, tota, Mutta sitten veikkaus häviski yhtäkkiä ja nyt teillä on taas uusi nettikasinakumppanuus, niin mit, mit, onko tässä jotain dramatiikkaa taustalla, mitä siinä tapahtuu? Ei siinä siis, no riippuu kenen näkökulmasta dramatiikkaa. Oletko lukenut veikkauksesta viimeisen vuoden aikana? No joo. Onko okay. mm. <laughs> onko mitään muuta ollut kuin jos mietitään kontekstina veikkaus? Oikeastaan meillä kävi silleen huono tuuri sen alun ajan kohtaan, oli just silloin kun tämä heidän... Niin sanottu media mylläkkä alkoi, joka tarkoitti, että hirveästi mitään toimenpiteitä me ei voitu sitten luonnollisestikaan tehdä, koska oli tilanne oli mitä se oli. Ja, ja me jouduttiinkin sitten yhdessä Yleisradion tekemässä tutkiva journalisti lähti tutkimaan tätä kyseistä asiaa, niin jouduttiin niin, niin, niin semmoisen ristituleen siinä veikkausdraamassa hieman. Ja, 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 se oli aika mielenkiintoista, voi sanoa näin niin kuin itsekin yhtenä e, haastateltavana olleena. Että, että ku, Kuvittelin lähtenä niin haastattelun humaneesportsin bisneksestä, ja viisi minuuttia myöhemmin mua ristikuulustellaan uhkapelaamisesta. Niin okay. oli, oli hieman semmoinen, me en, me en voi sanoa sitä sanaa, mikä mun mielessäni on, koska se ei ole ehkä soveliasta, mutta okay. se ei tuntunut kivalta. Ää, ja, ja tosissaan, niin kuin oikeastaan maailma ei ehkä välttämättä ollut sitten valmis, jos mennään eteenpäin niin siihen, että veikkauksen kanssa ää, jatkaa. Ja totta kai niin kuin näillä on merkitystä näillä asioilla, mitä se on tapahtunut niin kuin heidän päädysään niin, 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 niin se nyt, asia nyt vaan meni niin. Ja tosissaan, jo meillä on nitrokasinan kanssa tehty yhteistyötä viime kesästä asti. Ja no, niiden kanssa käytännössä katsoen se on ollut sisällöntuotantoa erilaista niin kuin muun muassa toi, toi, toi aikaisemmin mainittu jousia monta juttu ja, ja, tämän tyyppistä, että tota, me ei silleen sitä tuotetta tai, tai, ei esimerkiksi ohjata asiakkaita minnekään tai tehdä mitään tällaista juttua, koska lähtökohtaisesti niin, niin kuin se on Suomen markkinassa ensinnäkin, vaikka meidänkin yleisö on tosi kansainvälistä, niin silti suomalaisena yhtiönä se on, niin kuin, tiedetään lainsäädäntö, niin sen mukaan mennään, että mitä lainsäädäntö sanoo. Niin tota, se on aika semmoista niin kuin, voisi sanoa mietoa. että sit veikkauksen kanssa totta kai se voi tehdä enemmän asioita, koska kyseessä on suomalainen toimija ja, Suomessa on, on veikkauksella, niin, niin tota, se sit muuttaa sitä geimia tavalla, mitä sä voit tehdä tuon alan firmojen kanssa. Nettikasinolla on varmaan aika paljon massia. Mm, varmaan ainakin kiertää paljon massia. Voisin kuvata, että paljon. Niin, en tiedä. Niitähän varmaan kaikki rupesivat tekemään, jos ne olisivat niinku pelkästään rahasampoja. Mutta onhan niitä tietysti paljon. Se on fakta. Saatteko te paljon lokaa tuosta? Oletteko te saaneet noista kumppanuuksista lokaa? Etenkin noista ne niin nettikauheista. ei se veikkaus tai ulkomaalainen virallinen No Kyllähän niin kuin melkein kaikesta, mistä voi olla sen suuntainen mielipide, että se on jonkun mielestä moraalisesti väärin. Muistan, että Red Bullin kanssa, kun alettiin tekemään yhteistyötä, niin siitäkin joku näki tota, piruja seinillä Totta tyyppisesti. Kai. Koska energiajuoma, ähm, se kuuluu aiheeseen tavallaan. Me, me ajatellaan sitä vähän erilailla. Heidän he brändinä on, on, no tekee siitä siis juttuja ja näin mm. poispäin. Ja kyllähän se niin kuin niin totta kai siinä tulee ihan sama, että onko se veikkaus tai on se sitten mikä vaan yhtiö, niin kyllä sitä aina sitä huutelua löytyy ja tulee. Mutta sitten se yleensä jää siihen, että kun ne julkaistaan, niin siinä sitten on jotkut, jotka, jotka joiden mielestä se nyt on, että me tehdään nyt hallaa koko suomalaiselle yhteiskunnalle sillä, että me tehdään sitä yhteistyötä. Mutta, mutta eipä sen koommin juurikaan niistä harvoin mitään kuulee sen kummemmin se sponsoreista. Miten e-sport-alalle pääsisi parhaiten töihin? Se kiinnostaa tosi paljon, se on kuitenkin uusi ala ja totta kai striimaus, YouTubetus, kaikki tämä on ihan uutta ja se voi monille tuntua tosi mielekkäältä ja etenkin toi e-sport, jos se kiinnostaa sitä, tuljettaa sen 30-40 tuntia viikossa ja käyttää omaa aikaa siihen, niin totta kai se voi tuntua siltä, että voisi päästä tekemään jotain sinne. Mikä olisi paras keino, vaikka joku oli oikein erityisesti kysynyt, miten pääsisi tuottamaan jotain sinne? Mm. Tuottamaan, no ei. Tota, hakemus sisään. Niin, just näin. Meilläkin on itse asiassa ihan, meidän saitet löytyy tämmöinen tota, sähköposti, mihin, mihin avoimia hakemuksia. Niitä on tullut tosi kiitettävästi. Se tuli silloin, kun me tehtiin tämä brändi-uudistus tuossa elokuussa, niin me lisättiin sen semmoinen sähköposti, jossa periaatteessa tämmöinen peruscarriers fi, ja, ja, sinne on tullut monen muista erilaista hakemusta, ja ollaan itse asiassa ihmisiä haasteltukin sen pohjalta. Ähm, ja, ja tota, se on ollut siisti huomata, että on proaktiivisuutta tässä nuoremmassa väestössä etenkin, että siellä on just niinku 30 välissä olevia vastavalmistuneita tai työelämässä vähän aikaa olleita, jotka on niin kuin, olisi, olisi tehdä duunia tässä alalla ja kokisi, että pystyisi antaa lisää arvoa. huomata. Mutta jos ajatellaan, niin yksi hyvä tapa, mitä kautta paljon ihmisiä on päätynyt tällä alalle, on esimerkiksi Assemly-tapahtumat ja siellä vapaaehtoisduunit. Niitä on niin kuin aasta yöhön siinä tapahtumassa mm, se on ihan totta, tuotannoissa mm. tai ihan, niin kuin, ihan kaikesta mahdollisesta. Että sieltä, on, sieltä, on, tullut paljon jengiä saanut, saanut paikkaa kyllä ja siellä tutustuu ihmisiä, siellä näkee tämän kentän tyyppejä. Että, että se on niin kuin hyvä tapa esimerkiksi. Toi on muuten ihan totta. Kannattaa olla vaan niin kuin, avoin. Minun mielestä, niin tämäkin on vähän sellainen ala, että kaikkea täällä, mitä täällä tehdään, niin ei aina edes ole koulutusta. Mm, mm. Eikä tarvitse murehtia välttämättä siitä Suomi on vähän semmoinen maa, missä pitää aina mennä paperit edellä. Niin, ja kokemus edellä, mistä sitä kokemusta saa. Niin. No, joo, joo, kyllähän se no monesti just näin on, että, että tota, ää... Etitään nuorta, mutta 15 vuotta alalla on ollut. <laughs> niin, niin, Kyllä. Ja palkkatoive on tämä. Joka <laughs> Joo, on just hyvä. näin. Et ja mielellään saat yhden lounarin päivässä. <laughs> kun teet 80, 80, 80 tuntista <laughs> viikkoa. Saat kuitenkin nähdä näitä ammattilaispelaajia täällä fanittaa. <laughs> niin, just näin. Just näin. Uh, Easy for N, se biisi oli semmoinen, mikä oli aika iso. Ja se tuli silloin just, kun te siellä poppas tämä homma ihan täysillä Katowicessa ja se oli vähän niin tunnusbiisi ja varmaan suomalaiselle e-sport kulttuurillekin vähän semmoinen niin kuin tunnusbiisi. Oliko teillä mitään osa ja arpaa siihen? Siitä on paljon niin ollut semmoista pohdintaa. Ja mun mielestä olet kyllä vastannut tähän monesti, mutta mm. mä haluan, että vastaat vielä kerran. Oliko se teidän käsialaa vai tuliko se vaan teidän pöydälle? Miten se meni? Ei ollut meidän käsialaa. Tuli, tuli, tuli tota mun naaman eteeni tuolla ma internet maailmassa. Eli käytännössä katsoen siis tota, siellä oli kaksi tyyppiä, jotka oli musatuottajia, tai on musatuottajia, ja ne oli lähtenyt tekemään niin frendeilleen läpällä tuota biisiä. Ne oli ottanut siitä ympäriltä tyyppejä, jotka on niin tehnyt musaa eri tunnettujen suomalaisten artistien kanssa niinku laulaa niitä tota, tällaista biisiä tai räppää, no, en tiedä mikä se oikea termi nyt oikeastaan, laulaa kai. Niin tota, ja, ja sitten se, ne olivat päätyneet, että että hei, pistäkää tämä julkitube, tämä on niin kova, tämä on niin bangeri, että tota, pitää muidenkin kuulla. Ja sitä kautta sitten, öö, äh, mä muistaakseni Twitteristä se joku mulle täkäs mut, että hei, tsiikaa tämä. Ja, no mähän odotin, että tämä olisi taas sellainen klassinen, että Tyli ihana leijonat ihanaa, missä leijonat on sitten edetty Microsoft Sam äänellä, en se. Niin <rotsimus> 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 Tämä oli se mun lähtökohtainen odotusarvo tälle biisille. Ja sitten kun mä niinku, larvasin kuuntelemaan sitä, ja mä sitten kun mä niin kuin kuuntelin ekan kerran, sama kuin mikä vaan biisi, ja ekan kerran kun sä kuulet sen, niin, niin sähän vasta niinku, tutustut siihen. Sitten mä kuuntelin sen muutaman kerran uudestaan, ja niinku, lähdin oikeasti niinku, fiilasta että A, nämä on nyt oikeasti jotain jätkiä, jotka tekee oikeasti musaa, ne tietää mitä tekee, ja B, tässä on ihan törkeä korvamaton tässä biisissä. Sitten mä laulin vaan Twitterissä, että hei, ettikää nämä mun käsiin nyt. Ja sitten ne ilmoittautui, että täällä me ollaan. Ja tota, sitten me vähoittiin siinä vähän aikaa ja mä sanoin, että niille, että hei, kundit, että on tosi siistiä, että tehnyt tämän. Että me ei haluta tästä niin oikeasti mitään muuta, että, niin kuin kaikki kunnia teille. Ja, ja niillä oli vielä oliko Warner Music, niiden tota, jollain duunissa, niin ne sai niiden lisenssin kautta sen vedettyä Spotifyhin ja jne, jne. Et niin kuin, me ei se niin kuin, kiinnosta sinällään niin bisneksinä mitenkään, mutta niin kuin, saadaan me käyttöoikeus tälle biisille. Ja me jeestaan teitä niin kuin, saada tämä biisi lentoon oikein huolella. No päästiin sopuun siitä ja tota, me saatiin käyttää sitä biisiä, käytettiin sitä erilaisissa jutuissa ja, ja, ja jeesattiin sen niin kuin, viraliteetin kasvua siinä ja, ja, ja sitten se duuni, se menestys ja se biisi itsessään teki sen lopun duunin ihan, ihan itse siinä ja totta kai me oltiin niin sikä tyytyväisiä ja onnisia, että he, tällainen juttu ja Mikähän se viimeisin tilasto tätä olla? Siis sillähän on ihan käsittämätön määrä soittoa. ei, en ole suunut kuvitellakaan. Mä ajattelin, että se hitto maksi yhden miljoonaa koska se onnistuu vielä YouTubessa ihan ok. Mun mielestä on paljon, paljon enemmän, useampia miljoonia pelkästään YouTubessakin. Joo, siis mustaakseni ilta löytyy joku artikkeli tästä itse asiassa, jossa sitä verrattiin jokin aika niin kuin isojen artistien biiseihin vuoden 2019 aikana, niin täällä biisillä, niin kuin for biisillä oli huomattavasti enemmän soittoja. Niin, niin, kyllähän se niin kuin pistää perspektiiviä, että aika hurjaa. Totta kai sitten toinen vielä, että ensimmäisenä niin kuin, tiimin tunnusbiisinä päässä CSM. Se oli kiittinä. kyllä ihan crazy, joo. Et se on myös aika siistiä. Itse asiassa mun äh, siisteimpi, ehkä varmaan elämyksellisin kokemus mun elämässäni tässä esports-maailmassa on hetki, kun äh, me pelattiin Majorin finaali, äh, tai kun se Majorin finaali alkamassa, ja me astuttiin lavalle ja se, se biisi tota, alkoi soimaan silloin alussa. Ja siis tarina, backstory on se, että ne halusivat soittaa sitä jo aikaisemmin, että kun siitä tokas vaiheessa majoreilla, että, et totta kai te hoidatte tämän kolme nolla tämän vaiheen, ja te jatkoa, ja sitten me voidaan soittaa se biisi. No sitten me oltiin 0-2 peleissä, me oltiin 0-1 mapeissa kolmannes pelissä, 0-7 sitten tokas mapissa häviöllä bigille, ja sitten me jotenkin grindattiin tämä voittoa, grannattiin jatkoa, me ja grindattiin tämä finaaliin, ja sitten käytiin keskustelua taustalla, että hei, missä kohtaa me saataisiin se biisi oikeasti soitettua jotenkin. Ja sitten niiden joku iso pomo sieltä oli vaan silleen, että tämä ei niin sovi, koska ne oli Soninkaan yhteistyötä muistaakseni. Ja oli Warnerin biisi ja, ja tota sitten koettiin se finaali. Sitten alkoi se seremonia, että äijät tulee lavalle ja biisi alkaa soimaan, niin mä olen että mitä helkuttia, että miten, miten tämä niin onnistui. <coughs> sitten sieltä tulee whatsapp viestiä mulle vastaavalta tuottajalta, että tämä oli sulle, että hän, hän eilen tota, jossain dinnerillä niin onnistui myymään tämän ajatuksen sitten <coughs> Ai, että. hänen pomolleen, että tämä on ihan ok soittaa, että wow. on biisi joku 15 sekkaa siinä. Ja, ja, ja tota, kiitti, että tämä oli niin kuin, Tämä oli, tämä oli, ehkä, ehkä niin siistein hetki mun e-sports-elämässäni, että tuota, uudestaan tällaista hetkeä. Niin kyllä, aika, se biisi on niin kuin, kyllä jonkunnäköinen ehkä, niin kuin, mitä sanois, äh, sitä koko aikakautta ja kaikkea, mitä sanon, se on tapahtunut. Niin se, huikea. se oli crazy. Se oli crazy. Muistetaan varmaan ikuisesti. On, on, joita juttuja, mitä muistellaan aina, jotkut vain jää, mutta toi tulee jäämään. Toi ei ikinä unohdu. Ja se biisi tulee elämään aina, se on CSGO-ssakin ihan virallinen julkaisu. <coughs> niin, joo, ja, ja, saahan se, kyllähän se tarina niin tavallaan käsittämätön itsessään on, että, että niin lähtökohdista että siinä niin kuin vuoden aikajanalla tulee, niin kuin, tota, ei mistään tulee major niin totta kai, siis se on, sehän on tarina aika oikein. Viimeinen kysymys, joka on mun itse ihan mielenkiintoinen. Miten merkittävä rahan niin, kuin, tulo on se, että myydään pelaajia pois. Te myytte aikoinaan Facein niin allun esimerkiksi. Mm -hmm. Miten paljon se tuommoisesta saa massia ja tuleeko se suoraan vaan orgalle kaikki vai meneekö siitä pelaajalle? Äh, no siis paljon, sehän on aina tapauskohtaista, että millaisista summista puhutaan ja niin kuin sanoen, paljon erilaisia muuttuja matkalla, mutta kyllä ne voi olla myöskin merkityksellisiä rahoja. Mutta ethän sä niin kuin ajattele koska silleen, että sä et voi suunnitella vuotta silleen, että tuossa me myydään, pistetään toi kaveri lihoiksi ja tehdään sille hirveät fyrkat. mutta et kyllä totta kai sillä voi olla vaikutus sitten kuitenkin niin ää, mutta sä et voi sitä vaan laskea ennakkoon. Ää, se, että Saako pelaajat osuuden? On niin kuin, sekin on sopimustekninen asia. Et tiedän niin sellaisia sopimuksia, missä on sovittu niin, että, että se lanteet, jos myydään, niin se saa siitä korvauksen esimerkiksi tai mitä ikinä, että sekään ei ole millään tavalla ennen kuulumatonta kylläkään. Mutta kyllä sitten totta kai tuommoisissa lanteissa yleensä valtaosa menee sitten taas organisaatioon. Mm. Se on kuitenkin pitänyt sitä hyvänä ja tehnyt siitä sen arvoisen. Niin, niin kyllä, ja maksanut sen, on se palkanmaksaja. Mm. Et tota, joo. Miten se menee, jos sä nyt halusit ostaa jonkun vaikka Simple, joka maksaa miljoona tai jotain? Niin onko se sille, no niin, kertamaksu, vai onko se semmoinen, että sitten maksaa niin osissa, mutta on jotenkin älytynyt miettiä, että jos joku organisaatio, vaikka, vaikka ensin tai ihan mikä tahansa muukin organisaatio, totta kai niillä on niin kuin miljoona vaihto, liikevaihto, mutta voisi olla vaikea kuvitella, että nyt äkkiä tuosta repästään kassasta tuommoinen summa massi, että saadaan joku pelaaja Miten se menee, tuommoista keskustelua? Tämä on, tää on nyt heräsi mulle mieleen, niin tämä viimeinen kysymys. Joo, ihan hyvä kysymys, ei siinä mitään. Tota, ää, se on ihan tapauskohtaista, että et, kyllä totta kai siellä on, niin maailmat löytyy, löytyy tämmöisiä Jason leikkejä ja kompleksityjä, joiden kassavirralla ei varmaan välttämättä tuu, tuu semmoista kuolettavaa iskua, jos ne painaa 500 kiloa tuosta jonkun toisen pankkitilille, mutta se ei välttämättä ole realismiin taas sitten kaikille. Sitten sit voi olla vaikka, että siinä on sovittu, että siinä hetkessä, kun se sopimus tehdään, niin siirtyy X määrä siitä summasta. Ja sitten siinä on vaikka, että maksetaan jollain niin ollaan aikavälillä ne loput sitten siitä. Että se on nämä sopimusteknisiä asioita. Että et kyllä varmaan osassa tapauksessa se tapahtuu heti. Osassa tapahtuu sitten taas silleen, niin niitä maksetaan, maksetaan, vaikka tyyliin pariksi kolme serästä tai jotain muuta vastaavaa. Että se on ihan riippuen sitten niinku keisistä käytännössä katsoen. Mielenkiintoista. Okei. Okay. No mulla heräsi paljon lisää kysymyksiä, mutta ei puhuta niin tällä kertaa. Otetaan se joskus toista. Hei, kiitos Joona. Oli tosi mielenkiintoista kuulla vähän ensi toimintaa tältä taustalta ja arvostaa sitä, miten rehellisesti sanot vastaukset, etkä, etkä pelkään niitä kysymyksiä, koska totta kai nämä voi olla jollekin vähän kuumottavia tilanteita. Joo, kyllä tässä on aika monessa liemissä keitetty jo näillä, nyt kaiken. No, näillä on tullut nähty. Nyt kaikkea ei voi sanoa nähneensä koskaan, ennen kuin sitten aika jättää, niin voi todeta, että ainakin kaikki tarpenne omasta mielestään on varmaan nähty, mutta tota, kyllä tässä on erilaisissa, erilaisissa tota, tilanteissa oltu. Milloin natu eläkkeelle on semmoinen juttu, mikä oli silloin, kun sä pelasit vielä? Niin, nyt kun sä olet tota täällä taustalla, niin milloin Natu lähtee eläkkeelle tästä, tältä aloilta? Onko tämä onko ensin se turvasatama, missä olet loppuun asti? Jaa, en ole kyllä miettinyt ihan noin pitkälle. Tämä oli, mutta taas kyllä aikamoisen kurve, curveball. No, mä vaan keksin lisää Jaa, joo. tai ei, eihän lopu koskaan. Tota, ää, kyllä mä niin näen pitkäjänteisesti, että mä haluan tätä tehdä. Eikä mulla ole mitään sellaisia ajatuksia, niin kuin olisi käynyt mielessä, että mä tekee jotain muuta. Mutta never say never, että kyllä tässä niin kuin saattaa elämä vielä johonkin muinkin juttuihin jossain vaiheessa ehdottomasti, ja kuka tietää, mihin tämä tarina tästä menee. että me ollaan, niin kuin mä siitä, mä ylpeä tässä meidän duunissa, että me ollaan pystytty rakentamaan Suomen kokoisesta maasta ilman, että meillä on taustalla jotain, tota, no, jotain miljonäärejä laittamassa niin kuin puita uuniin, että käykääs vähän leikkimässä. Me ollaan oikeasti rakennettu tänne niin kuin meidän meidän kokonainen ja näköinen juttu ilman ulkopuolista rahaa ja pystytty rakentamaan oikeasti bisnes. Mä oon tosi helposti ylpeä siitä. Ja, ja haluan nähdä tämän leikin kyllä niin kuin loppuun asti, että mihin me päädytään, mitä me pystytään tekemään. Ja, ja, ja meillä on niin kuin siistejä juttuja tuolla. Ja täällä tapahtuu joka päivä juttuja, mitä kukaan ei näe kun vaan sitten jossain kohtaa joku näköinen conclusion, että mitä kaikkea on tehty niin vaikka puoli viimeiset kahdeksan kuukautta meidän elämästä, mun joka päivä on ollut jotain asiaa ja sitten sitä joku näkee yhtenä päivänä joku jutun ja näin poispäin. Niin, niin, ja se, että kun joka päivä on vähän erilainen, niin, niin eihän tästä niin kuin sinällään viehätys koskaan lopu. Toki sen voin sanoa rehellisesti, että helkutin kuluttavaahan tämä on, että Tota, muutos ei lopu ikinä. Jos ei se muutos on meillä, niin sit se on meidän yhteistyökumppaneilla tai sit se on jossain ympärillä olevissa asioissa, peleissä tai jossain muussa. Että semmoista niinku loputon merry go round Tekemistä riittää. Joo, kyllä. Yes. Kiitos tuhannesti kaikille teille kuuntelijoille. Käykää seuraamassa ensin toimintaa. Uudet bränikkät, hienot nettisivutkin tuossa vähän shoutattiin. Siellä voi sitten laittaa hakemusta menemään. Kaikille tekijöille on on varmasti kysyntää. Kiitos vielä kerran Joona. Kiitos itsellesi. Moi moi.